Mika Kulju on tietokirjailija ja historioitsija, jonka teos Raatteen tie, talvisodan sankaritarina, käsittelee yhtä talvisodan legendaarisimmista taisteluista. Mitä Raatteen tiellä tapahtui seitsemän päivän aikana vuoden 1940 alussa? Miten suomalaiset pystyivät murskaamaan miesmäärällisesti ylivoimaisen puna-armeijan 44 divisioonan näytöksessä, jota kuvailtiin kansainvälisessä mediassa jäätyneeksi helvetiksi? Tässä jaksossa käymme läpi myös puna joukoissa vallinnutta suomalaiskauhua sekä Raatteentien tapahtumiin liittyviä kertomattomia tarinoita ja väärinymmärryksiä. Semmoisella alustuksella ehkä, että meitä kovin paljon kiinnostaisi käydä läpi näitä tapahtumia ihan päiväpäivältä. Ymmärtääkseni suunnilleen seitsemän päivän aikaan alle sijoittu mutta ennen kuin mennään siihen itse tapahtumiin, niin haluaisitko kertoa vähän siitä, että mikä on tämä taisteluiden laajempi konsept, äh, konteksti? Et mihin kohtaan, paikkaan, aikaan ne sijoittuu talvisodassa ja miksi ne on niin merkittäviä? merkittäviä. Merkittävä taistelu on siinä mielessä, että puna-armeija tai Neuvostoliiton tavoite halkaista Suomisen kapemmalta kohdalta, eli käytännössä Suomessa on ollut joka on noin 200 kilsaa, saa, mm. niin se torpattiin siellä Raatteen tiellä. Ja se, että mikä sen tekee merkittävimmäksi ja tämmöiseksi legendaariseksi, niin kyllä se hyvin pitkälle on siitä kiinni, että se oli suomalaisille totaalinen yllätys, että puna-armeija lähti vyörymään koko rajan pituudelta, ei pelkästään siellä hyökkäyksen painopistealueella Karjalan kannaksella ja laatokan pohjoispuolella, vaan myöskin sitten Lieksan korkeudelta ylöspäin. Et siinähän voidaan sanoa noin pelkistetysti, että Suomi otti alkuvaiheessa viiden erillisen pataljoonan voimin vastaan neljä puna-armeijan divisioonaa. Mm. Sehän tietää sitä, että se miesylivoima on jopa reilusti yli kymmenkertainen. Yeah. Ja se, että, että Suomussalmella saavutettiin tällainen murskavoitto, eli yksi divisioona lyötiin ja sitten myöhemmin raatteen tiellä yksi divisioona käytännössä tuhottiin. Niin siihen nähden, että mitkä ne oletusarvot olivat siitä Pohjois-Suomen Kainuun ja Koillismaan ja Lapin merkityksestä talvisodassa, niin siihen nähden niin nehän on todellakin – todella suuria sotilaallisia saavutuksia. Mm. Ja, ja Niiden oikeastaan tämä legendaarisuus niin elää vielä tänäkin päivänä, että, että, että juuri noin tunti ennen kuin aloitettiin tämä nauhoitus, niin kävin kustantajan kanssa keskustelut Raatteentien taas uuden painoksen julkaisemista ensi vuoden puolella. Ja tuo kirja on alun perin tehty vuonna 2007. Ja nykypäivänä, että jos kirja pysyy tavallaan hengissä yli 16 vuotta, niin sitä voi pitää kyllä jo varsin merkittävänä saavutuksena. Että jos ajattelee nykyistä kustannusalaa, niin monen kirjan elinikä, niin, tota, niin, se kattaa lähinnä sen isänpäivän myynnin ja sitten loput myydään joulumyynnissä. Entä kun puhuttiin tästä, että haluttiin ikään kuin halkasta Suomi kahtia Tuosta siitä kapeammalta kohdalta, niin tietenkin voin, voin päätellä suunnilleen, että mitkä sen vaikutukset olisi olleet, mutta voitko sanottaa ne vielä, että sehän olisi varmaankin tarkoittanut sitä, että meiltä olisi kadonnut kokonaan maayhteys esimerkiksi Ruotsiin ja Norjaan. No se olisi tarkoittanut nimenomaan sitä. Ja tietenkinhan on sitten se, että, että kun Raatteen saavutettiin tämmöinen murskaava voitto, jonka tuotiin sitten taistelun jälkeen myöskin kansainvälisiä lehtimiehiä paikalle – todistamaan sitä hävitystä, mikä siellä oli jäljelle jäänyt, niin se tavallaan nosti tämän raatteen voiton niin kokonaan omalle tasollensa. Siinä unohtuu hyvin herkästi sellainen tosiasia, että ihan samalla tavalla, että jos Suomen puolustus olisi pettänyt Kuhmossa, joka itse asiassa oli Kainuussa alun perin se hyökkäyksen painopistealue, saati sitten niin pohjoisempana Sallassa tai Petsamossa. Mm. Niin ihan samalla tavalla Kuhmon kautta olisi voitu reitittää joukkoja kohti Oulua, kohti Torniota, joka olisi tarkoittanut siis sitä, että maayhteys Ruotsiin olisi katkennut. Ihan samalla tavalla sitten Sallasta, Kemijärven kautta Rovaniemelle ja siitä Tornion taikka sitten Petsamosta – Öö, Rovaniemen kautta Tornio, niin ihan samalla tavalla kyllä niiden näiden kaikkien pohjoisten torjuntavoitteen merkitys on tavallaan yhtä suuri kuin raatteessa. Mm. Mutta se, että, äh, että miksi sitten kävi sillä tavalla, että, että tien taistelusta tuli tämmöinen, voi sanoa, että jo osa tämmöistä kansallista mytologiaa, mm. niin tietenkin se oli murskavoitto, öö, puna-armeijan valiodivisioonasta, siis ukrainalaista 44. divisioonasta. Ja sitten toiseksi, niin kuin sanoit just tuossa aikaisemmin, että niin, kyllä medialla oli myöskin siihen aikaan mahtinsa. Mm. Ja sitten pitää muistaa sellainen, että Jalmar Siilasvuo kirjoitti Suomussalmen taistelusta sen nimisen kirjan, siis Suomussalmen taistelut, jossa ei hirvittävästi edes hehkuteta raatteen, tietä, vaan puhutaan siitä kokonaisuudesta. Niin sitä kirjaa myytiin silloin aikanaan Suom pelkästään Suomessa 34 000 kappaletta, ja edes mulla ei ole tietoa, että kuinka monelle kielelle se on käännetty, ja epäilemättä se käännettiin myöskin Venäjällä. Niin äh, kyllähän kaikilla tällaisella on merkityksenä että mikä jää niinku kansakunnan mieleen. Että se jotenkin niinku tätä meidän äh, kulttuurihistoriallista perintöä, että jos tämmöinen pieni kevennys sallitaan, että onko tosi torniosta, että tietenkin meillä on aina nämä myöskin sitten lämpimät suhteet länsinaapurimme Ruotsiin. Suomi sitten onnistui ensimmäisen jääkiekon maailmanmestaruuden voittamaan, niin tota, näin siinä yhteen käytä, oli tämmöinen graffiti ilmestynyt, jossa oli kolme paikkakuntaa ja, tai paikkaa ja kolme vuosilukua. Siinä oli Raatteen tie 1940, Tali Ihantala 1944, Kluben 1995. Siinä oli ne. Merkittävät kansalliset tapahtumat. Merkittävät kansalliset niin joku torniolaisen nuoren toimesta. Ihan ymmärrettävää. Miten? Katsos, äh, <coughs> jos, oli, jos Lapin, Lapin niin kun, katsotaan koko Lapin äh, rintama tai puolustusta, niin siellä on noin niin 10 kertainen määrä Neuvostosotilaita, niin raattentien taistelussa ei kuitenkaan ollut ihan näin epäsuhtainen. Ei, ei. Että, että siinähän, pitää muistaa se, että alkuvaiheessa kun Juntusrannasta tuli tämä päähyökkäys Suomessa, mm -hmm. silloin kun talvisota syttyi 30. päivän marraskuuta 1939, niin siinä vaiheessahan ää, siellä oli noin 40 suomalaista sotilasta, mikä tarkoittaa sitä, että se oli se ylivoima, oli itse asiassa kun sinne hyökkäsi 4500 puna niin se oli noin satakertainen. se oli todellakin taistelua massiivista ja mahdotonta ylivoimaa vastaan. Mutta sitten jos ajattelee sitä, että, että jos puhutaan ensin niistä joulukuun tapahtumista, niin siinä vaiheessa, kun 163. divisiona puna-armeijasta lyötiin, niin jos ajatellaan, että tuommoisessa puna-armeijan jalkaväkidivisioonassa noin ehkä 17 000 sotilasta, niin kyllä suomalaisia joukkoja oli saman verran siihen aikaan Suomessalmella. Että määrällisestihän nämä puntit olivat tasaan. Tietenkin se, että mitkä vaikuttaa sitten lopputulokseen on se, että, että venäläiset olivat puolustusasemissa ja suomalaiset olivat hyökkäjän roolissa siinä vaiheessa. sitten tietenkin niin näitä tiedetään kaikki nämä lainalaisuudet hyökkäjän ja puolustajan mm -hmm. tappioista, niin tietenkin tasaa niitä puntteja. Sitten jos puhutaan äh, raatteentien taistelusta, niin suomalaisia e, oli noin 5000-6000 miestä. Ja jos nyt sitten vertaa siihen, että, että mitä ukrainalaiset itse ovat ilmoittaneet, niin heidän vahvuutensa vuodenvaihteessa oli noin 14 000 miestä hmm. siinä vaiheessa. Että, että kyllä sekin on merkittävä voitto, kun ottaa huomioon sen, että hyökkääjän, ja tässäkin tapauksessa siis suomalaiset olivat hyökkäjänä, koska ukrainalaiset olivat linnoittautuneet sen tien varten, niin hyökkäjän tappiot ovat yleensä suurimmat. Että, Jop. Tietenkin noista tappioista varmaan keskustellaan sitten myöhemmin. Jop, ja tässä tapauksessa ei myöskään ollut vaan, että toisin kuin näissä muilla paikkakunnilla, saatiin voittoa, missä vihollinen lyötiin, niin raatteen tiellä ymmärtääkseni niin kuin tuhottiin lähes täysin. No joo, kyllähän sitä voi niin kuin sillä tavalla niin kuin sanoa, että että, se, että, että mitä se tuhoaminen merkitsee, niin siinä tullaan myöskin sitten tähän Tälläkin hetkellä käsillä olevan dilemma, eli, eli että miten historiaa kirjoitetaan. Niin. Eli, eli kyllähän, jos ajatellaan sitä, että uh, ukrainalaiset uh, tuhottiin, kautta he joutuivat jättämään kaiken uh, kalustonsa taakseen, niin kyllähän sitä voi pitää niin kuin aivan murskavoittona ja tuhoamisena. Sitten jos laitetaan katsoa sitä, että miten tätä käsitellään niin historiassa, Meillä ja mitä sitä käsitellään tuolla Venäjällä siihen aikaan, kun siellä vielä kirjoitettiin historiaa, nykyään siellä kirjoittaa jotain <coughs> sinne päin olevaa tai ainakin sellaista mukailtua historiaa, niin kyllähän ne niin silloin tämmöisenä niin 90-luvulla ja vielä seuraavalla vuosikymmenellä, kun venäläinen historiankirjoitus oli kohtuullisen tällaista objektiivista jopa, niin Hehän ilmoittivat edelleen, että se tappioiden määrä oli sillä 3000 pinnassa, jos kaatuneet ja, ja, ja kadonneet lasketaan. Ja taas sitten suomalaisethan ilmoittivat tämmöisessä aluksi kyllä hyvin vahvan propagandan ja mahdollisesti myöskin pienen väärinymmärryksen siivittämänä, että se tuota, olisi kaatunut yli 17 000 ukrainalaista pelkästään raatteen tiellä että nykyarvio, se minkä olen itsekin kirjoissa esittänyt, niin se pyörii siellä 7000-9000 välillä. Ja Kadonneet lähinnä, mukaan lukien. Niin, että et, et se perustuu nyt lähinnä siihen, että kuinka paljon siellä henkilökohtaista aseistusta sitten kerättiin talteen sen taistelun jälkeen. Ja tietenkin myöskin yleisiin tietoihin näistä ää, kaatuneiden hautaamisista, että sehän on tietenkin harmillista, että että erään kansantarinan mukaan kaikki nämä haudat merkittiin hyvin tarkasti kiristeillä maastoon ja niistä piirrettiin tämmöinen hyvin spesifi kartta, jossa oli kaikki lukumäärinen ja muuta, mutta ei näitä löydy mistään suomalaisista arkistoista. Ja samaten kansantarinoiden piikkiin menee myöskin ne syyt, että, ne, tota, että miksikään nämä ristit on sitten aikanaan poistettu maastosta, että niitä sieltä enää löydy ja yksi selitys sille, siis todellakin niin kuin sanoin, että ei ole mitään tieteellistä historian tutkimusta, vaan ihan kansantarinoita oli se, että, että ne vai vihkaa poisettiin sieltä, koska se ei ollut oikein asian kuuluvaa, kun elettiin tätä YÖ-sopimuksen aikakautta ja Neuvostoliitossa koko talvisota ei käytännössä historiankirjoituksessa edes ollut. Saati sitten puna-armeijan katastrofaalista tappiota raatteen tiellä, niin miten sitä nyt saattoi sitten Suomessa olla joukkohaudoissa puna-armeijan sotilaita ää, massiivisia määriä. Niin ei haluttu tavallaan niin nostaa tätä asiaa esille, eli ristit olisivat kadonneet sen vuoksi sieltä metsästä. Kuinka uskottavana pidät tätä kansantarinaa? No, sanotaan, että et, et, en usko, että se nyt on se varsinainen syy sille, että ehkä se toinen kansantarina on mielestäni lähempänä totuutta. Ja se liittyy siihen, että ne niin, tota, pikkupojat myyvät pääkalloja turisteille. Eli siellä kun oli metsässä kaikenlaista tavaraa ja, ja, ja haudat oli merkattu ja tiedettiin, että missä ne on, niin, totta, niin sieltä sitten löytyi tällaista matkamuisto matkamuistoa. Kaatteen tieltä matkamuistoa. Ne, ne on löytänyt tietää sinne jostain niin. tuntemattomasta lähteestä, vaan se on todennäköinen <laughs> selitys on tämä. Niin, että, että, että kyllä mä uskon, että niin tällaiset että syyt, että ihan, ihan sama juttuhan kuin – jos puhutaan niin Kuhmon vielä 80-luvun alussa, niin, tota, niin, siellä ihan lähellä, lähellä niin, tota, niin sen, tätä Saunajärven tietä, niin tota, siellä oli, oli siis aika, aika rajuakin jätöstä vielä metsässä, hmm. niin nehän sitten siivottiin sen jälkeen, kun sitä asiasta tuli julkinen ihan siis valtakunnallisesti. Niin nyt kun ei ole, ei ole tuota vedetty mattoa alta tämän koko keskustelun käymiseltä, vaan neuvostoliittosotilaita on todellakin hyökännyt, öö, niin voitaisiin, tota, palata tuohon tammikuun alkuun. Mulla mä on vielä t... yksi kysymys no, ennen tätä. Kysy, Mun mielestä on hyvä kysyä tosinaa, niin kuin taustatuksena, mm. koska kun mä lähdin lukemaan tätä tärkeänä taustana, ennen näitä raatteentien tapahtumia. Useessakin lähteessä mainittiin, että näihin neuvostoarmeijaan tai puna sotilaisiin niille oli jo muodostunut jonkinnäköinen, ja mä en tiedä miten propagandaa tämä on, mutta jonkinnäköinen niin pelko suomalaisista metsässä hiihtävistä sotilaista. Oli lainausmerkeissä tämmöinen suomalaiskauhu. Niin tiedätkö sä tästä mitään ja mistä on kyse? No se, sille on aika hyvin yksinkertainen selitys. Että jos puhutaan niin kuin varsinkin raateenteista ja ukrainalaisista divisioista. Eihän heillä ollut mitään käsitystä siis äh, tällaisesta vaikka nyt äh, Suomessa on ei virallisesti arktista hmm. aluetta olekaan, mutta niin, tuota, niin arktisista olosuhteista. Äh, se on vähän ihan sama, jos me kolme niin, tota, niin, heitettäisiin jonnekin Saharaan sotimaan paikallisia vastaan, niin, tota, niin en mä siellä kyllä erottaisi mitään niin kuin muotoja siinä maastosta tai jotain muuta. Ja, ja, ja ää, siitä on niin hyvä esimerkki, että mulla kaveri kävi Australiasta. Kylässä hän valmistautui Antarktiksella juostavaa maratonia varten. Mm. Oli vuosi sitten joulua meillä kylässä ja tota, niin se meidän sitten siinä kotikylällä torniossa, missä meillä on huvila mm. siellä. Ja tota, parikymmentä pakkasta ja tietenkään mikään leikin Siinä mielessä kaveri sitten soittaa, että hän ei löydä sitä oikeaa tieharaa. hän täällä totta, että sehän on pieni kylä, että se on muutama talo, että kyllähän sä mistä tulit sinne tielle. Se vaan sanoi, että everything is white. No silloin mä ajattelin, että no okei, että hän sanoi sitten, että no niitä postilaatikkojen numeroita, että niiden perusteella löydät sen ja sen paikan ja siitä sitten käännyt. Mutta sen takia kerron tuon jutun, että ihan, ihan samalla tavalla se on ymmärrettävää, että jos et ole koskaan ollut sellaisissa mm. olosuhteissa, että se, että mikä meille on niin normaalia ja tavallista, niin ukrainalaisille silloin, kun se on tullut kesäkamppeissa joltain puola helpolta sotaretkeltä sinne niin tota niin, Suomessa pakkasiin, niin se on ollut järkyttävä kokemus. Ja sen jälkeen kun et osaa hiihtää, niin se oot pakostakin sitoutunut siihen tiehen. Hmm. Ja sitten se, siihen aikaan ne tiet ei ollut mitään valtateitä. Ne oli siis sanotaan, että 6-7 metriä leveitä, siis niin nykyään puhuttaisiin niin suunnilleen kärrypoluista. Hmm. Ja, ja, jos pikkusen niin tota, niin satelee lunta ja tuiskuttaa, niin ne menee umpeen. Ja kun tulet tämmöisiin olosuhteisiin ja, ja sitten kun erehdyt menemään sinne metsään joko tarpeille tai sitten jotain käskettyä tehtävää suorittamaan, niin sulla alkaa kavereita katoaa siitä ympäriltä. Mm -hmm. Niin kyllähän se ihan oikeasti tuota, niin, alkaa kauhistuttaa. Et, et, ei, ei siinä siinä mielessä niin sellaista, että sille on ihan, ihan, ihan luonnollinen selitys olemassa. Että kyllähän äh, silloin kun Ratentiesta sitten alettiin puhumaan venäläisessä historiankirjoituksessa, kun siitä tuli taas tämmöinen aihe, jota pystyttiin käsittelemään. Niin kyllähän se suomalaisten tätä voittoa pyrittiin vesittämään sillä, että et, et, se oli yhtä paljon sääolosuhteiden kuin suomalaisen sotilastaidon ansiota. Ja kyllähän siihen voi siinä mielessä yhtyä, että jos ajattelee, että ää, tämän 44. divisioonan kärki saavutti sen Kuomanjoen 15. päivä joulukuuta. Ja siitä eteenpäin, siihen kun se divisioon oli tuhottu, niin oli melko tarkalleen kolme viikkoa. Ja sitä ennen tätä divisioona oli jo väsytetty tämmöisellä järjettömällä siirtymisellä siellä Neuvostoliiton puolella talviolosuhteessa. Niin jos olet kuukauden, siis vähillä unilla – täysin vieraissa olosuhteissa, mm. kesäkamppeissa, siis talven pakkasessa ja lumenjään ja kaiken sen luonnon keskellä. Ruokaa ei sitten yhden vaiheen jälkeen enää tuollenkaan. Niin käytännössä suomalaiset onnistuivat katkaisemaan joulukuun loppupuolella huoltoreitin neuvostoliiton puolelle, mikä tarkoitti sitä, että ruokaa ei enää tullut. No se, että jos niissä varastoissa on inää käytännössä vaan alkoholia, niin kyllä meistä jokainen tietää, että kun sitä aletaan tyhjää eli sit on kaatamaan, että minkälaiset vaikutukset sillä on. Että, et, et, kyllähän se lämmittää ja antaa energiaa hetkeä aikaa. Mutta sitten ihan oikeasti, kun se loppuu se energiansaanti, niin sitten tulee holon. ja, ja, ja kaikki nämä asiat yhteenlaskettuna, niin kyllähän se on totta, että siinä vaiheessa, kun suomalaiset aloittivat tämän tuhoamishyökkäyksensä, joka ajoittuu siis tammikuun 5.-7. päivälle, niin äh, tämä Ukrainan divisioona niin kyllä se oli äh, väsytetty ja paleille, paleille tuttu äh, valmiiksi. Mm -hmm. et, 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 et niin Tietenkin aina, aina kun puhutaan tällaisia asioita, koska Venäjällä tätä korostettiin, että et, se oli Pakkanen oli suurempi vastustaja kuin suomalainen sotilas. Niin tietenkin sillä on tarkoitushakuisuus. Mm. Siinä halutaan niin viedä sitä klooriaa suomalaisilta. Mutta kyllä tässäkin propagandassa niin, tuota niin pieni pala totuutta on mukana, tai itse asiassa aika suurikin pala. Voin kuvitella. Mä olin, että jos, me, jos me katsotaan niitä, niitä lukuja ää, kaatuneista, niin jo, tuhansia, tuhansia kaatui, tuhansia katosi jotain sata tiedetään paleltuneeksi. Niin se on aika, se on, ne on aika ää, tietyllä tavalla odottamattomat luvut. Se on, se on käynyt siinä, miten paljon ihmisiä niin on kadonneiksi merkitty. Niin se paleltuneiden määrä voi olla aika paljon suurempi kuin mitä. No, no joo. On, siinä... mä en, en tästä sen enempää tiedä kunnolla. No joo. Noin luvut. Siinähän sanotaan siinä mielessä, että et, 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 et kun puhutaan tästä tiellä kaatuneiden määrän, Tietenkin mm. hän nyt suomalaiset propaganda ilmoittivat sen niin yläkanttiin kuin se nyt vaan oli mahdollista, koska piti luoda uskoa omaa kansakuntaa ja piti näyttää maailmalle, että, niin, totta, niin, että me olemme sen ää, toivottavasti tulevan avun arvoisia. Mm. Ja, ja se on niin kuin, tosi ymmärrettävää. Sitten taas niin ymmärtää sen, että, niin, totta, niin, että Neuvostoliitossa niin. Ää, kuka haluaa olla se henkilö, joka menee esittelemään esimiehelleen, että, että hukkasin divisioona Suomessa on ollut. Ei ole varmaa, on elinikä on. tämän <laughs> ilmoituksen jälkeen, niin kyllähän tämmöiset asiat niin ihan oikeasti sitten selittää tiettyjä yeah. asioita. Ei Pysytty nyt tällaisia asioita pystynyt, sitä nyt väitä, että Neuvostoliitossa olisi pystynyt peittelemään tai piilottelemaan, mutta ne jutut taas sitten, mitä kerrottiin jälkikäteen, niin, totta niin tällä esimerkiksi ukrainalaisella 44 divisionalla oli oma ää, museonsa, ää, mutta siellä ei ollut mainintaakaan ratenteesta. Mm. Sitä ei ollut olemassa sitä taistelua. Samaten sitten tämmöinen äh, neuvostoliittolainen tarina oli se, että niin totta niin, jää oli pettänyt tämän divisionan alta. Isoa järveä ylittäessä Suomessa ja se koko divisioona oli järven pohjassa. Kyllähän toi symbolisesti. On niin, aika lähellä. Niin, se on. Mutta, mutta sanotaan, että, että, että kyllähän siinä, että tästä tullaan niin kaiken kaikkiaan tämmöiseen isompaan kysymykseen sotahistorian kirjoittamisesta, joka aina on voittajien historiaa. Paitsi sitten on pari tällaista voi sanoa, että poikkeusta. Ja, äh, ensimmäinen näistä löytyy Japanista, että kävi siellä tässä heidän kansallisessa sotahistorian museossa, joka on tämmöinen aivan järkyttävän kokoinen äh, todella iso iso rakennus Tokiossa ja tuota, niin siellä on muun mm. muassa on siis kuvat siellä seinällä ja ainakin näin niin kuin ulkopuolisena saa sellaisen kuva, että he on tällaisia tavallaan kunnia kansalaisia olemassa siellä. Sitten siellä on nurkassa siellä alhaalla jossain syrjässä, niin tuota, lukee pienellä, että Saksa, Japani antautui toisessa maailmansodassa. Sitä ei korosteta siinä museossa. Et, et, jos ajattelee sitä, että, että niin, Suomi kuitenkin onnistu saavuttamaan, jos nyt voi sanoa, että tämmöisiä torjuntavoittoja toisen maailmansodassa ja kuitenkin soti Saksan rinnalla vielä jatkosodassa, niin onhan se siis täysin ainutlaatuista koko Euroopan tai maailman mittakaavasta, kuinka paljon meillä sotahistoriasta edelleen kirjoitetaan. Just näin. ja, ja mihinkä sämyyn siitä kirjoitetaan. Että eihän nyt, että siinä on niin kuin, äh, sekä äh, englantilaiset äh, jossa joissa käyttävät talvisodan osalta, että Suomi antautui. Mm -hmm. Ja sitten niin, tota, niin, äh, äh, käyttää sama, samantyyllistä termiä niin, tota, niin, saksalaisessa historiankirjoituksessa – kun Suomi teki niin, tota, niin Aselevon neuvostoliiton kanssa äh, syyskuun alussa 44. niin äh, en mä ole Kyllä yhdestäkään suomalaista kirjasta lukenut koska että Suomi olisi antautunut missään käymässään sodassa. Et kyllä sekin mun kertoo, tämmöstä, kertoo itse asiassa aika paljon suomalaisten näkemyksistä aihepiiristä. Just näin. Varsinkin talvisodan osalta, koska kyllähän talvisota, jos mikä oli enemmän kuin oikeutettu suomalaisten vapaustaistelu. Tämä on vähän, menee ihan, ihan, hetkeksi sivuun, mutta kun puhuit tuosta, että ei melkeinpä missään, missään muussa muistella sotahistoriaa näin paljon, niin tuli mieleen, että kun meillähän Suomessa on yhä yleinen asevelvollisuus miehille ja yksi harvoista, on yksi harvoista Euroopan maista, jolla on silleen jokseenkin varten otettavan kokoinen reservi, mutta niin on myös Virolla. Niin on, millainen on Viron sotahistoria skene? Tiedätkö siitä mitään? No en, en tunne tarkemmin. Tietenkin tiedän sen äh, Viron historiaa, hyvin tarkkaan, että aikanaan kustannustoimitin äh, Lennart Meren elämäkerran ja, ja, sitä on äh, 22 vuotta aikaa. Se ei ollut hänen tekemänsä, mutta hän ei ja silloin perehdyin hyvin, pääsin perehtymään sen työn kautta hyvinkin syvällisestikin Viron sota- ja lähihistoriaan. Niin, Lennart, Lennart Mere, kuka hän oli? Öö, Viron presidentti, onko okay. silloin? Ja, ja, tota niin, kyllähän sanotaan, että kyllä virolaisille toinen maailmansota oli sellainen opetus että se kyllä pysyy mielessä. Et, et jos suomalaisille talvisota oli edelleen tänä päivänä näkyvä tämmöinen opetus, että niin tota, ei kannata jäädä yksin, että siitä ei hyvää seuraa, niin kyllä on oppineet sen vielä niin kuin, tota niin, kovemman kautta. Se näkyy heidän kaikessa asennoitumisessa ihan nykypäivänäkin siinä, että, että minkälainen on heidän suhtautumisensa Venäjään ja, ja, ja yleensä niin, tota niin maailman ja liittolaisuuteen ja, näin poispäin. Mm, kyllä se, ja Neuvostoliiton hajotessa ensimmäinen niin lähes välittömästi liittyy osaksi länttä valtavalla yhteisellä, niin koko kansa yhdessä on sitä mieltä, nyt tehdään, nyt tehdään. näin. Joo, ja sitten pitkälti on... muut pystyy seuraamaan sen perässä. Että se oli niin kuin hieno, hieno tarina melkein. No kyllä, että, että kyllä sinä, että jos nyt Karri Koodusta sanoo ihan tällaisia oikea elämä tapahtumia, että, niin tota, että, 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 että sinut tullaan hakeen ää, kotoa yöllä, sitten viedään jossakin härkävaunussa jonnekin Jumalan selän taakse ja sun pitäisi siellä sitten jossakin kolhoosissa viljellä maata kymmenen vuotta ja sitten pääset takaisin sinne kotiin, niin siellä on venäläiset asumassa siinä sinun kotitalossa ja ei tiedä sen talon historiasta yhtään mitään. niin sanotaan, että jos tämmöinen on se elämänkokemus olemassa asioista, niin kyllähän se tietynlaisen asennemaailman ihmiselle luo. Ja tämä on se juttu, minkä takia ainakin itse olen käsittänyt, niin, virolaisilla on tietty mentaliteetti. Seuraavaksi, kyllä. eli ollaanko me Raatteentien tapahtumissa, me ollaan 41 alussa vai? No, – No, 41 40. alussa siellä oli aika rauhallista, mutta 40 niin. voisi olla vähän No niin, tarkennetaan sitten 40 alussa ja siitä ensimmäiset seitsemän päivää taitaa olla niitä tärkeimpiä näiden tapahtumien kannalta. Tehänkö niin, että käydään seuraavaksi läpi kronologisesti näitä tie tapahtumia, mutta ennen sitä me voitaisiin antaa sulle yksi lahja. – Joo, sehän kyllä sopii. – Sopivasti joulukin lähestyy tässä, niin, no niin. tämä on meidän pieni joululahja. Mä voin ojentaa ja Arni... – Joo, Havu on oululainen perheyritys, joka no niin. valmistaa puisia, kelloja, joista iso osa suomalaista puuta, ää, toi on kauniin musta, niinku mulla, mullakin on, se ikävä kyllä, Suomesta ei paljon mustaa puuta löydy, mutta taitaa olla koivua toi, toi kyllä, tuota, kyllä. boksi. – Ja toi on Havu Virta ja koodilla HK15 saa 15 prosenttia alennusta kaikista Havu-tuotteista. No – niin. Tähän tulee oikeasti mä suuri kellojen fani, että, niin tota, että se on vähän kuin omat lapset, jotka on teini-ikäisiä ja käytä kelloa, niin tota, niin he kysyvät, että miksi sulla tarvii olla noin monta rannekelloa. No nyt saat kokoelmaan ja, ja todella tyylikäs, siis oikeasti tyylikäs. Sattuisin olen sattumoisin niin, tota, niin, tuotteista ja kellosta lukenut aika paljon ja seurannut, koska se on todellakin oululainen yritys. Just näin. Kyllä Kiitokset. On tähänkin temaattinen tähän. Joo, Tähän. kiitokset. Noniin, Sehän hyvä. on Eivät päässeet Havun tehtaalle Punaarmeja silloin aikana. Aivan hyvä niin. <laughs> Joo, ensimmäinen tammikuuta. Me, me ei edes vielä käyty läpi. On, on kylmä talvi, eikä ole siis lähes 30 astetta pakkasta. Joo, Suomessa on, on tämmöinen hyvin erikoinen piirre on se, että, että, että sääolos olosuhteet suosivat suomalaisia hyvin merkittävällä tavalla ja erittäin monipuolisesti. Eli kun syttyi silloin 30. marraskuuta, niin oli vielä sen verran lauhaa, että järven silät eivät kestäneet panssarivaunujen painoa. Jää ei kestänyt. Se tarkoitti sitä, että esimerkiksi Haukeperässä, missä oli tämmöinen kriittinen paikka, että siitä oltaisiin voitu jatkaa kohti Puolankaa, siis niin he eivät onnistuneet sitä ylittämään. Jos he olisivat pystyneet sen tekemään panssarivaunujen tukemana, niin todennäköisesti se olisi onnistunut, mutta se oli nyt vaan pelkästään jalkaväen varassa ja kun järven yli mennään konekiväritulta vastaan, niin, tuota, niin jälkihän on silloin todella rumaa. No sen jälkeen äh, seuraavan kerran sääolosuhteet tulivat suomalaisten avuksi, kun äh, suomalaiset aloittivat ratkaisevat hyökkäyksensä Suomessa kirkon kylällä Hulkonniemessä ja sitten Kuusamotien varressa. Lämpötila laski sinne lähemmäs 30 astetta. Ja kun taikaiskusta heti kun tämä taistelu oli päättynyt 163. division pakoon, suomalaisten voittoon, niin seurasi tämmöinen lauhempi jakso. Ja ei nyt tietenkään voida puhua tämmöistä mistään kovin leppoista kelistä, semmoista kymmentä 15-17 astetta, mutta tämä hieman ää, lauhempaa jaksoa kesti siihen saakka, kun sitten suomalaiset aloittivat tämän ratkaisuhyökkäyksensä raatteen tiellä. Ja pakkane kiristyy sitten sinne ää, jopa yli 30 asteeseen. Ja taas kun tämä sen jälkeen kun suomalaiset olivat voittaneet tämän taistelun, seurasi lauhempi jakso. Hmm. Että kun tutkii niitä sääolosuhteita yleensä ottaen Suomessa, niin voidaan sanoa, että, että semmoinen niin tämmöinen stereotypia semmoista jatkuvista tulipalopakkasista talvisodan ajan, niin se ei pidä paikkaansa, että, että, itse asiassa nämä sääolosuhteet olivat itse asiassa hyvinkin vaihtelevia. Ei pitäisi tarkistaa se, mutta mulla on semmoinen muistikuva, että, niin, tota, niin, että jopa niissä tilastoissa oli, oli, sillä tavalla, että siellä satoi vettä jopa sitten tammikuun siellä loppupuolella. Eli, eli, mutta summa summarum, niin jos jossakin on yläkerrasta luopua, niin sitä oli sitten Suomussalmella pakkanen saapuja ja suomalaisten avuksi oikeaan aikaan. Ja siitä voi pohtia, että jos on kesävarusteissa vaikka, <coughs> jos on hanskat, niin ohuet sellaiset. Ja jos ei ole hanskaa, niin miten sä voit tehdä yhtään mitään tuollaisessa pakkasessa? Niin, niin että kyllä minun mielestä niin kuin siinä tuossa aikaisemminkin totesin, että tämä venäläisten arvio siitä, että, että tämä raatteentien taistelun lopputulos oli yhtä paljon suhteiden kuin suomalaisen sotataidon ansiota, niin onhan siinä vinha peräisin siis oikeasti jokainen hämmästä tietää, että jos saat, et pysty nukkumaan, ot koko ajan kuoleman pelossa, on niin stressi päällä, näin niin lievästi sanottuna, sulla ei ole ruokaa, sitten on tota niin, kesäkamppeet ja 34 pakkasta niin yhden sotapäiväkirjan mukaan, niin ei ihan oikeasti, niin, tota, niin, et sä kyllä tee siinä mitään. Sulla menee kaikki energia siihen, että pysyt hengissä. Mm. Et, et, et siihen nähden se, että mitä ukrainalaiset siellä pystyvät suomalaisille pistämään hanttiin ja kampoihin, niin äh, no onhan ne sinänsä ihan merkittäviä suorituksia viholliselta Eli ensimmäinen tammikuuta. Mitä tapahtuu, Suomi laukaisee vasta hyökkäyksen, ketkä siirtyvät minne? No joo, siinä suomalaiset yrittivät silloin jo aamun päivän ja osittain myöskin se iltapuolen paikkeilla, niin hyökkäystä kohti Haukilaa, siihen osallistui ensimmäinen sissipataljona ja sitten JR27, viides komppania pääosin. Tosin tiedän kyllä, että siinä kaatuneiden joukossa oli, oli siis ei sukulaisia, mutta niin, tota niin, samalta siis iso isäni kotikylältä miehiä, niin siinä oli mukana myöskin sitten miehiä jalkava 27 toista konekiväärikomppaniasta. Jos mennään tämmöiselle ihan detaljitasolle siinä, se ei tuottanut vielä tulosta, mutta sitten ää, äh, samana iltapäivänä kautta illalla ää, Karilan tilan kohdalla JR27 ensimmäinen pataljoona onnistui iskemään sen tien poikki. Ja se oli ensimmäinen kerta, kun se pistettiin poikki, syntyi tämä kuuluisa haukila motti. Kuomanjoki, jossa suomalaiset olivat jo torpanneet tämän 44. divisionin etenemisen silloin 15. joulukuuta. Sieltä Kuomanjoelta siihen Karilaan. Siitä tulee noin äö, kolmen kilometrin matka saattaa olla. No joo, sitä luokkaa. E, Motti-alue oli suunnilleen sen pituinen, siis pituussuunnassa. Leveyssuunnassa huomattavasti laaja. Tässä alkuvaiheessa oli erittäin tärkeää, että suomalaiset saivat sinne kaksi panssaritorjuntatykkiä paikalle. Ja, ö, toinenhan näistä panssaritorjuntatykeistä tuhosi peräti viisi tai kuusi ö, vihollisen panssarivaunoa, jotka jäivät siihen tielle tukkeeksi. Ja, ja sanotaan, että niissä olosuhteissa ö, sen. Ö, metsän ja korven läpi niiden raahaaminen tai miksi tämä nyt sanotaankaan, niin se on kyllä ollut melkoinen suoritus. Että itse asiassa kävin Karilan tilan nykyisen isännän Teuvo Saharisen ja Eversti TVP ja sitten vanhemman poikani kanssa niin, pari, pari vuotta sitten käytiin kävelemässä reitti, mitä suomalaiset sinne tulivat. Niin se aina luo semmoisen oman kuvansa siitä tapahtumasta, että se, kun lukee esimerkiksi sotahistorian kirjoja itsekin lukijana, kartallahan kaikki näyttää hirveän helpolta. Hmm. Siirrytään sieltä pisteestä A pisteeseen B. Sitten kun menet sinne paikan päälle rämpiin mettään 15-20 kilsaa, niin se tuntuu hyvä toiselta kun se Puolimetri kartalla sorven liikuttaminen. Hmm. Toisaalta, kun ollaan puhuttu siitä, että oli vaikeat olosuhteet ää, tata, tal talvisodassa tämän kylmyyden takia, niin me voidaan, voidaan olla iloisia siitä, että me ollaan jouduttu kokemaan suomalaiset ää, mutaa so so sodissa. Mm -hmm. se, tästä, se on ihan oma historiansa, että kuinka monta hyökkäystä tai kuinka monta kokonaista niin kun, sotaa on päätetty sillä, että jotkut joukot eivät pääse liikkumaan mudan takia. – Se on aivan ihminen. oma helvettinsä pohtia. Mieti, kyllä, mieti kyllä. että sä yrität vaikka vetää jotain tykkiä niin, että se uppoo muutaan silleen, että vieressä sä et näe oikein mitään, tulee vettä ja hevosia tota, on kokonaan niin, että pelkkä pää näkyy ja siis, niin valitsen mieluummin silti tämän, tämän, että voidaan mennä suksilla ja tota, vaikka on kylmä, niin meillä on sentään hyvät, hyvät varusteet. – Joo. No se, se, kyllä pitää ihan, ihan, tota niin, ihan paikkansa. Tuosta nyt mitä vielä olosuhteisiin mm. mennään, niin tietenkin kun aina on puhuttu tästä Mallika Jänneristä, joka on tietenkin suomalainen tämmöinen myöskin tähän sankaritarinaan liittyvä asia, että, että Suomen armeilla ei ollut tarvittavaa varustetta ja sehän koski erityisesti aseistusta. Mutta sitten pitää muistaa semmoinen asia, että kyllähän suomalainen mies siihen aikaan niin osasi elää niissä olosuhteissa ja pukeutua sen mukaan. Että jos oltiin niin, tota, niin mettätöissä, niin ei niitä peruttu sen takia, että oli 35 pakkasta. Et se piti se ansaita, ansiot piti hankkia, niin, tota, niin oli keli mikä tahansa. Että kyllähän suomalaiset osas niissä toimia ja pukeutua niissä. Se, että, että se varustus ei ollut yhtenäinen, niin se on tietenkin ihan selkeä asia. Ja tietenkin nyt yleensä talvivaatteita armeijalla kuin armeijalla, jos ne on talvivaatteita, niin ne on siihen tarkoitukseen soveltuvia. Et siitähän Suomella oli, oli puutetta. mutta se, että, et, ei, ei nyt, niin sellainen, että jos ei nyt armeija pystynyt kamppeita tarjoamaan, niin, tota, niin, niin, kyllä niitä nyt yleensä kotoa löytyy. Että nyt jos itekin, ei joutunut mennä kesäkengissä sipsuttamaan. Niin, asena, että, jo. ei, ei nyt, että, että, jos niin ajattelee itseäkin nykypäivänä, että niin tota, että et, et, ihan samalla tavalla sitä niitä omasta kaapista löytyvillä kamppeilla pärjäämme tässä katsota, niin valtion tarjoamilla. Että us, uskoisin, että hyvin pitkälle se tilanne kuitenkin niin henkilökohtaisella tasolla mm. oli, oli silloinkin sellainen. Eli oliko niin, että tamikuun toisena päivänä muodostettiin tämä motti? No se oikeastaan syntyi jo silloin sen ensimmäisen päivän puolella. Haukilan mottihan näistä oli suurin, että mm. siihen – se katto sen tota niin, etenivän divisioonan kärjen, että olennainen asia tässä kehityksessä on tosiaan se, että silloin jo 15. joulukuuta niin suomalaiset onnistuivat siinä vaiheessa vain 300 miehellä pysäyttämään tämän kokonaisen divisioonan mm. ja sen kärjen. Ja se, että, että miksi tämä 44. divisioona jota oli alun perin tarkoitus käyttää Kuhmossa, mutta se siirrettiin sitten Suomussalmen korkeudelle ja se tehtäväksi annettiin pakenevien suomalaisten joukkojen takaa-ajaminen Oulun suuntaan. Niin, että miksei se koskaan päässyt sitten tämän toisen divisionan avuksi sinne Kirkonkylään ja Hulkoniemen ja Kuusamontien suuntaan, niin se on ainakin itselle jäänyt siinä mielessä mysteeriksi, että, että heillä oli tulivoimaa hmm. – heillä oli massiivinen määrä joukkoja ja he yrittivät ainoastaan siinä tien suunnassa ää, tämän Kuomanjoen, joka on siis kilometrin pituinen joki järvikannaksella, menee sen poikki, yhdistää kaksi järviä, niin ei järje hiventä siinä yrityksessä. Että jos oltaisiin lähdetty vähänkään massiivisella, massiivisemmalla joukolla kiertämään, niin tota niin, ja se, että, että oltaisiin kaikki voimalla ladattu, siis varsinkin tykistön osalta, mm. että suomalaisten asemien möyhentämiseen, niin varmaan oltaisiin saatu tulosta aikaiseksi. Että selitys lienee se, että, että siinä vaiheessa niin, tota niin ukrainalaiset olettivat, että vastassa oli huomattavasti isompi määrä vihollisia – kuin sitten niin, tota, niin todellisuudessa olikaan. Että. Nyt ollaan lamaantuneet siihen. Oliko sen jälkeen niin, että suomalaiset hetken vahvensivat joukkoja ja sitten tuli joku vahvempi? No pyrkkäys? sanotaan, että siinä tämän sen jälkeen, kun tämä tie saatiin poikki, niin, tota, niin, suomalaiset tietenkin jo se, että oliko se sitten Siilas Vuonmai Marttisen ö, suunnitelma tämän divisioonan pilkkomisesta ja tuhoamisesta, niin siinähän ö, Raatteen tien eteläpuolella menee tämmöinen järvien luonnostaan muodostama vesistöreitti, hmm. jonne kaurattiin jäätie huoltoon varten ja sitten sangin aholla tuhottiin yksinäistä vihollisen tärkeistä pesäkkeistä, jonka jälkeen se tie, reitit tielle olivat auki niin tota niin, noin niin laajemmassakin mittakaavassa sieltä sivustalta. Ja, ja Tämä suomalaisten ää, tuhoamistaistelun suunnitelma oli näin niin pelkistettynä. Se, että ää, vihollisdivisiona pilkottiin ää, Motteihin. Karilassa oli jo isketty tiepoikki. Tuli tämä Haukilan motti. Sen lisäksi siitä ää, hieman sinne itäänpäin. Tyynelässä sille kohdalle iskettiin, sen jälkeen iskettiin Mattilan kohdalle. Mattila on se paikka, jossa on nykyään Raatteenportin museo, noin sille alueelle. Ja sen jälkeen Likoharjuun, josta on sitten kymmenisen kilometriä rajalle, eli Raatteeseen. Hmm. Ja se viimeinen iskun paikka oli sitten Raatteen kylä ja Raatevaara, jotka ovat aivan siinä rajan pinnassa. E sen jälkeen kun nämä vihollinen oli pilkottu motteihin, saarostettu, sen jälkeen ne piti tuhota niihin motteihin. Tämä oli niin kuin suomalaisten suunnitelma pääpiirteissään ja tietenkään nyt ei ihan välttämättä ihan näin tyylipuhtaasti asiat menneet, mutta kyllähän sitten niin esimerkiksi kun puhutaan siitä, ö, että kun suomalaiset aloittivat tämän ratkaisevan hyökkäyksessä 5. Päivä tammikuuta, niin mitään tämmöisiä massiivisia tuloksia ei, ei saavutettu aikaiseksi. Ei edes siinä Haukilammotissa, äh, äh, jonne pelkästään siis jalkaväkerikymmentti 27 iski käytännössä äh, koko voimallaan, äh, mutta sen jälkeen kun äh, – tilanne oli ollut tämä jo viikkokaupalla, että, että vihollinen oli tavallaan väsytetty ja kypsytetty valmiiksi. Niin pikkuhiljaa sitten kun hyökkäyksen paineessa niin alkoi paniikki levitä, niin kyllähän se oli sitten ihan tämmöinen pakokauhun omainen pako, mitä ukrainalaiset yrittivät. Ja sitten kun ottaa huomioon sen, että, että kun suomalaiset pääsivät sivustasta öö, siihen tien tuntumaan ja, ja sen jälkeen, kun ö, vihollinen ei uskalla metsään mennä, niin se ainoa ö, pakoreitti on käytännössä se tie ja sitä pitkin, kun lähdetään rynnistämään ja kun siitä sivusta pääset konekiväärillä ampumaan, niin onhan se jälki lähinnä kauhea ja sitähän se todellakin oli. Et, et se ei niin liioteltua ole sanoa, että että vesi, seuraavana keväänä niin raat, Raatteen tien öö, ojissa öö, virtasi hyvin erikoisen näköistä vettä. Ruumiita oli oikeasti todella paljon maastossa. Sehän on tietenkin yksi tämmöisiä, jos haluaa tämmöisen knoppikysymyksen tietokilpailuihin, niin voi kysyä, että missä käytiin öö, Raatteen tien taistelut ne käytiin hyvin pitkälle ää, nykyisen Kuhmontien varassa. Että Kuomajoelta siihen Mattilaan, niin, tota, niin, se on kuitenkin Kuhmontietä se. Ja mulle eräs tuttu on jopa ehdottanut, että se koko taistelun nimi pitäisi muuttaa Kuhmontien taisteluksi. Ja niin taisi että se taitaa olla aika myöhäistä nykypäivänä. Totuus on se, että, et varsinainen raatteen tiehän erkanee siitä, siis nykyisen raatteen portin kohdalta itään. Hmm. Missä määrin siis asiat ei mennyt suunnitelmien mukaan? No, sanotaan sillä tavalla, että ei, aluksi suomalaiset eivät saavuttaneet niitä tuloksiansa. Mm. Eli, eli tarkoittaa sitä, että, että, että se ei, vihollinen ei taipunut niin nopeasti kuin oli odotettu. Mutta sitten se, että, että kun niitä tuloksia alkoi tulla, niin, äh, niin sehän oli sitten täysin murskaava voitto. Ja niin puhutaan. Haukilasta ja tiestä niin voidaan puhua ihan tällaista verilöydöstä. Hmm. Se, se on todellakin yksi niitä varmaan niin talvisodan raimpia jaksoja. Ja, ja sitten mikä nyt vielä siinäkin vaiheessa niin korostaa tätä voiton yllätyksellisyyttä on se, että eihän suomalaisilla ollut äh, tiedossa, että niin, tota niin äh, kuinka valtavan kolonnan. He olivat todellisuudessa hmm. onnistuneet pilkkomaan motteihin ja tuhoamaan kautta sitten saattamaan sotilaat pakosalle. Niin Jokainen joukko näkee vaan sen pätkän, niin, minne heidät on laitettu. Niin, että sehän oli sitten suomalaisille oli yllätys, kun taistelu oli tauonnut ja päivänvalo tuli esille, että, ne, tota, ne, että mitä ihan oikeasti paljastui sieltä kilometrikaupalla kalustoa. Että, että kyllä se tie oli se oli yllättävä voitto myös suomalaisille sitten lopputuloksen kannalta. Kyllähän suomalaiset tiesivät, että kokonaan divisioona siellä on vastassa, hmm. mutta se, että, että minkälainen se divisioona oli kalustoltaan, niin se paljastui vasta sen jälkeen, kun taistelu oli tauonnut. siitä on ihan, ihan Siilasvun omassa kirjassakin on, on kuvaus. Miten tämä motittaminen siis käytännössä tapahtuu? Eli on, on tie, uh, ohjataan porukat – johonkin kohdille sitten tietä ja sen tarkoituksena on, että kun on tuli, lyödään. niin se jotenkin erotetaan se kesken Tie poikki ja, ja, sen jälkeen, kun tie on saatu poikki, niin, tuota, niin ö, lyödään yksinkertaisesti asemat sillä tavalla, että se pystytään kaikkiin suuntiin pitämään halussa. Hmm. Ja sen jälkeen, kun jos sanotaan, että jos se, e, Tie oli lyöty poikki Karilassa, ja jos ajattelee sitä seuraavaa iskukohtaa, joka oli Tyynelässä, että kun siihen Tyynelään, saadaan se tie poikki, niin sen jälkeen hän Tyynelän ja Karilan välille on syntynyt motti. Mm -hmm. näin. Eli tässä niin kuin ihan kaikessa yksinkertaisuudessa. Eli no. ehkä jos haluaa vetää tästä jotain, se mitä helposti tulee, kun puhutaan, jos ei tiedä hirveästi suomalaisen sotahistoriasta ja puhutaan vaikka tiestä, niin tulee kästy siitä, että ollaan jollain, yhdellä metsätien pätkällä, johon on jätetty tietty määrä tyyppejä, mutta oikeasti tämä onkin kysymys siitä, että on useita tämmöisiä motteja, mihin on jäänyt useita eri joukkoja kymmenen kilometrejä matkalle. No on, ja siinä sanotaan, että niin kuin tuossa jo aikaisemmin mainitsin, että kyllä tämmöinen lihasperäinen kokemuksen hankkiminen, niin, se avartaa näkemystä, että olen itse juossut raatteen maratonin, eli sieltä hmm. raatteen kylästä m saare tulee 50 kilometriä ja sitten on pieni kierros siellä lopussa, että saadaan se maratonin mitta täyteen, mutta siihen on oikeasti niin tota kumpuilevassa maastossa, niin siihen raatteen kylästä Mattilaan, siihen tulee muistaakseni se on parisenkymmentä kilometriä, silloin ollaan niin suunnilleen maratonin puolivälissä menossa – ja, ja, mitä nyt siinä on käynyt lenkillä, niin, tota, niin, niin, niin. Et niin, kuin sanoin, että, niin, tota, niin että sotahistoriassa aina, aina niin, tota, niin se, että kun siirrellään sitä sormea kartalla, niin kaikki asiat näyttää hirveän yksinkertaiselta, mutta sitten ihan oikeasti kun lähdet siis äh, maksim Maxim kanssa niin, tota, niin äh, vetään ahkiota tuonne tota, niin, metsään hiittelemään ilman valmiita latuja ja muita, niin tuntemus on hieman toisenlainen niin kuin se sormen liikuttelu kartalla. Ja sitten se, että, että mikä niin yleensä sotahistoriasta ja siitä niin unohtuu on se, että, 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 että niin ihan kokemukset se, että, että se kulutat hirvittävän määrän energiaa niissä Ja se, että yleensä kun pääset sinne taistelupaikalle, niin, totta niin siis ihminen ainakin, niin, totta, niin, sitä on valmiiksi aika väsynyt. Ja sitten sulla on hiki päässä. Se, jos joudut niin, niin, totta niin siitä kaikesta hiihtämisestä. Sen jälkeen niin e, jos joudut jossakin hangessa niin, tota, niin, makaamaan ja yleensä odottelemaan sillä tavalla, että olet paikallas, niin jokainen tietää, että mitä se merkkaa, jos sulla on kampeet hiessä ja seisot pakkasessa. Mm. <laughs> niin sulla tulee kylmä sen jälkeen. Et, et monet niin tämmöiset asiat, jotka on niin siellä ihan käytännön tasolla itsestään itsestäänselvyyksiä jokaiselle, joka on metsässä liikkunut ja touhunut siellä. Niin ne monesti unohtuu tässä niin, tota, niin sotahistoriaa, kun tutkitaan ja sitä luetaan. Tämä on erittäin tärkeä semmoinen tekijä olemassa. Et, et jos, niin sanoin, että niin, vähän ruoka, vähän unta, kuolemanpelko, pelko, mm. kylmyys, fyysinen rasitus. Aika ikävä kombo. No se on, sanotaan, että niinku, Kelle tahansa, niin se on aika ikävä yhdistelmä. Mikä määrä näistä taisteluita? Tässä välissä joo. otetaan pari minaa, jos tarvitsee käydä vessassa ja mä Toi laitan tuohon kameraan uuden kortin kiinni. Et ehkä tiennyt, mutta meillä on oma tuotantoyhtiö, jonka alla me itse sekä toteutetaan että julkaistaan tätä podcastia ja kaikkea sen somea. Ja ollaan siinä mielestä me onnistuttu aika hyvin. Me ollaan myös autettu useita muita toimijoita tällä kentällä, joten jos sua, teidän yritystä tai yhteisöä kiinnostaisi onnistua podcast- ja TikTok-tuotannoissa, löydätte meidät osoitteesta relyonkaide.com. Mulla oli mielessä ennen taukoa tämä kysymys. Uh, missä määrin näitä taisteluja Raatten käytiin, tai Kuuman tiellä lähinnä, niin käytiin uh, öisin? Koska jos mietitään olosuhteita, jos yrittää itsensä laittaa, niin kun jonkun toisen saappaisiin, niin nämä kaikki edellä mainitut kylmyys ja pitkät matkat ja muut, ja sitten siihen päälle vielä se, miltä tuolla Lapin, Lapin yö näyttää, eli sä et kovin pitkälle näe, niin se niin yksittäisen taistelijan kokemus on varmaan aika erilainen kuin sitten, nyt kun nähdään tavallaan lintuperspektiivistä kaikki. niin kerro tuosta. No yleensäkin ottaen, jos puhutaan siitä, niin kuin, tota, mennään taas tämmöiseen vähän laajempaan mm. perspektiiviin. Että se, että jos ajatellaan tuommoista hyökkäystä, joka, joka niin, tota, niin, jatkuu siis jopa vuorokausia, mm. niin siinä pelkästään se univaje, joka tulee ihmiselle, niin se nousee erittäin merkittäväksi tekijäksi yksilötasolla. Ja sitten se, että, että, taistelujen varsinaisen kulun hahmottaminen, niin se on jo pelkästään, niin jos puhuu siitä kokonaisuudesta, niin, totta niin se on kohtuullisen vaikea, vaikeaa, koska todellisuudessahan se, että, että, niin, totta niin että jos annetaan esimerkiksi vetäytymiskäsky, okei, okay, joku osa Yhtymästä, niin, tota, niin saattaa vetäytyä sillä aikataululla. Se käsky saattaa ta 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 saavuttaa se ääripään, niin, tota, niin jopa tuntikaupalla myöhässä. Tämä nyt on Ehe. ihan vain tämmöinen niin kuin ihan teoreettinen hmm. esimerkki. Et, et, se vaikuttaa siihen. Mutta sitten yleensä ottaen, jos puhutaan niin tällaisesta muistamisesta ja e, perinnöstä, minkä <coughs> sota jättää, niin sanotaan, että jos nyt on vaikkapa niin, tota niin, rivimiehenä Raatteentien taistelussa ulkopaikkakuntalaisena. kuntalaisena, sinne paikkakunnalle ja, ja tota niin, teet mitä käsketään ja et nuku kovin paljon, Pääse, syöt silloin kun saat ruokaa ja sulla on koko ajan kova energiankulutus. Ja niin kuin tässä monta kertaa todennut myöskin stressi siitä, että tässä saattaa henki lähteä. Niin, äh, kyllä ihmisille jää ne tunteet mieleen. Tietyt tapahtumat jää mieleen. Tietenkin, että jos ollaan asemissa samassa paikkaa pitkän aikaa, se jää mieleen. Sitten jos tehdään paljon siirtymiä, niin kyllä se niiden tapahtuminen, niin tapahtumien hahmottaminen monesti tapahtuu vasta sen, niiden tapahtumien jälkeen. Mm. Ja sanotaan sillä tavalla, että kyllähän niinku tällaiseen – sotahistorian perinteeseen hyvin pitkällä on myöskin vaikuttanut se, että, että, sitten kun niillä tapahtumapaikoilla on käyty jälkikäteen mahdollisesti aikoinaan niissä veteraaniporukossa tai sitten niin niin, ihan muuta vaan, niin ne muistot ovat myöskin muokkautuneet niiden vierailujen ja ehkä niiden parissa kuultujen taistelutovareiden juttujenkin perusteella. Eli, eli se, että, että se, että mikä on Muisteluasiasta, niin tota, äh, se on tämmöinen monin asian summa. Et, et sitä voi, niin ihan tällaista muistiasiaa, niin, tota, niin voi testata sillä tavalla, että et jos äh, kysyy omilta armeijakaveriltä, että no, mitä me tehtiin Valamarssin toisena hmm. päivänä, jos meitä on vaikka siinä kolme-neljä kaveria, niin me vaikka, että ne vastaukset on aika erilaisia muistetaan vääriä asioita. Itellä se on tapahtunut niin tota 34 vuotta sitten ja muuta. Niin, niin ähm, en todennäköisesti muista, että mitä tapahtui iltapäivällä kello kolme aikaa ja, ja, ja näin poispäin. Se saattaa olla, että jos on heti sen jälkeen, kun puhutaan muiden ryhmien kanssa, että mitkä oli niitä teidän ikäviä pisattumia, niin saattaa olla, että niiden ikimuissimmat kokemukset nopeasti sulautuu niiden omien kokemusten kanssa. Ja mm, sit se on. Ei, ei siis, että tämä niin pitää ottaa aina huomioon. Ei se niin sitä veteraanien kulttuuriperintöä niin, tuota niin muuta miksikään. Siis sehän on arvokasta. Ei se, ei se muuta sitä miksikään, mutta pitää ottaa tämmöinen inhimillinen näkökulma huomioon. Että niin tota, että se, että mitä nyt Valamarsista Muistan, niin muistaa, niin siellä etsiin muutama sata saa pyörällä ja sitten sitä suossa yhtenä päivänä ja, ja, ja tota, koko ajan väsytti ja koko ajan oli nälkeä. <laughs> siihen aikaan oli kunnia asia, että, niin, tota, niin että jakso vetää sen loppuun. Vaikka mm. itse siihen aikaan kilpaurheilija, niin voi sanoa, että se oli aika kova rasti, että, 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 että se oli niin kuin ihmeellinen suoritus monelle sen ajan kaverille, että ne pystyivät vetämään sen. Läpi, mutta se oli kunnia-asia, koska jokainen tiesi, että niin, tuota, niin jos ei sitä selvinnyt, niin, tuota, niin sitä olisi saanut sitten se koko loppuajan kuulla, että, että sammuit siellä. Jos vielä palataan tuohon taisteluun niin kuin ihan yksityiskohtatasolla, jos me halutaan, että tästä jäisi ihmiselle jon jonkinla jonkinlainen ajatus siitä ja myöskin meille ymmärrys siitä, että mitä tuon tavallaan seitsemän päivän aikana kävi, niin oliko, ymmärränkö mä oikein tätä, että ensimmäisenä toisena päivänä pitkälti muodostuu ja pitkälti siinä ensimmäisen toisen päivän vaihteessa alkaa muodostumaan nämä motit. Sitten kolmanta neljänä päivänä keräillään voimia ja valmistaudutaan hyökkäykseen ja viidennestä päivästä seitsemänteen päivää on tätä suurinta hyökkäysvaihetta. No jos ei tuolla pelkästään, niin se tarkoittaa sitä, että oikeastaan ensimmäisen ja toisen päivän aikana muodostui Haukilan okay. Ja sen jälkeen kysymys oli seuraavana päivänä siitä, että se motti pidettiin kiinni. Yeah. Että sieltä ei päästy karkuun. Sen jälkeen, kun siinä valmisteltiin tätä niin sanottua tuhoamishyökkäystä, niin niinä päivinä se tärkein juttu oli se, että Sangin avattiin reitti sieltä eteläisestä sivustasta, tämmöinen tärkeä etenemisreitti kohti tietä. Ja 5–7. päivä sitten ajoittuu tämä tuhoamishyökkäys ää, käytännössä pääasiassa tielle, mutta myös Raatteen tielle, että jos ihan tarkkoja ollaan. Kyllä. Ja äh, taistelu käytännössä oli ohi ää, 7. päivä tammikuuta ja silloin suomalaisille vasta paljastui se, että, että minkälainen sotasa olisi oikeasti oltiin saatu aikaiseksi. Et sittenhän on, tota niin, tämmöinenkin pitää ottaa huomioon, että vielä helmikuussa puna-armeijan vuosipäivän paikkeilla, siellä olisiko 21. ja 22. päivä helmikuuta, niin raatteissa puna-armeijahan yritti hyökkäystä pienimuotoista sellaista, mm. ei tällaista mitään massiivista, mutta hyökkäystä kuitenkin. että Sotahan jatkui Suomussalmella vielä Raatteenteen taistelun jälkeenkin. Ja esimerkiksi Juntusarantaa puna-armeija piti hallussaan sodan loppuun saakka. et, et ei nämä niin, niin mustavalkoisia nämä tapahtumat olleet, että, kun Raatteen taistelu voitettiin, että se oli sitten sillä selvä ja naapuri oli lyöty ja sitten siirrytään kuhmoon jatkaa taisteluja. Mitä huomattava määrä näistä niin, tota, niin, Raatteen tien raatteen tiellä tekikin ja monihan raatteen tien taistelun suomalainen sotasankari sitten kyllä kaatui kuumassa. Siellä siellähän Saunajärven tien varteen niin 54. vuoristodivisioona onnistui kaivautumaan aivan eri tavalla ja kun se on sellaista kumpuilevaa maastoa, niin se takas myöskin siltä osin niin tota niin, näille linnottautuneille puolustajille huomattavasti edullisemmat asemat kuin siinä Raatteen sehän pitää ottaa huomioon, että vaikka siinä varsinaisella Raatteen tiellä siellä on hyvin tämmöistä kumpuilevaa maastoa, niin ei siinä hirvittävän paljon tämmöisiä isoja mäkiä ole siinä Kuomanjoen ja Mattilan välillä, missä nämä kaikkien raimat taistelut käytiin. Että se on hyvin, hyvin tasastakin aluetta. Mainitsit siitä, että sitten, tai mainitsit näistä Raatteen tien – taisteluiden ikään kuin sotasankareista, niin kun sä oot tutkinut tätä ja kirjoittanut tästä paljon, niin onko noussut sellaisia yksittäisten henkilöiden tai ryhmien tarinoita, jotka on ollut jotenkin erityisen tavallaan pistäviä ja muistiin jääviä? Ja jos on, niin voisitko jonkun niistä kertoa meille? Hei, ja sori keskeytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille. Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan. Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista eli puusta tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15 prosentin alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com ja hyödynnä 15 prosentin alennus koodilla HK15. No joo, kyllähän sieltä nyt löytyy siis, siis jos nyt sanotaan tämmöisiä ihan No Tässäkin mennään niin historiatutkimisen mm. perusteisiin, koska se, että mikä jää jälkipolville tietoon, niin sehän on hyvin paljon niin, tota, niin, tuuristakin. Siis ihan, ihan sillä tavalla, että jos sulla on esimerkiksi siinä niin, tota, niin, komppaniassa sotapäiväkirjaa, siis kirjuri kirjoittaa – hän kirjaa sinne asioita. No okei, okay, että hän kuuli sen, että no, se oli tota niin, niin tapahtu, että, niin tota, että, se oli se yksi kaveri, että hän oltiin yritetty ottaa vangiksi ja tota niin, hänen sitten, äh, hän oli kaatunut siinä taistelussa, mutta hänen ruumiinsa ympäriltä löytyi sitten useamman kaatuneen puna-armeijan sotilaan okei, okay, tämmöinen tarina. tai saataisiin sitten, että joku pakottaa, niin, tota niin – panssariauton kautta panssarivaunu, niin pakenemaan pelkällä pistolilla tuli ja muuta tällaista. Tämmöiset jutut ää, totta niin, jää sinne sotapäiväkirjoihin. Okei, okay. aikana koko sitä kirjaansa, niin hän näki nämä jutut ja poimi sieltä, koska ne oli valmiiksi tämmöisiä sotapäiväkirjoihin aseteltuja sankaritarinoita. Ja <coughs> ne oli helppo ottaa sieltä. Mm. Ne päätyi siihen kirjaan. Ne on jäänyt elämään. Samaten kun minä käyn niitä ö, läpi, niin, niin tota, ö, mähän katson niitä samoja sotapäiväkirjoja, koska ne on kaikkia niitä autenttisimpia lähteitä kuitenkin loppujen lopuksi. Mutta samalla, kuinka huomattava määrä samantasoisia, ehkäpä jopa niin, tota, niin, suurempia sankaritekoja jää sinne kirjaamatta? Ihan sen takia, että niin, tota, niin, ne eivät satu olemaan sen kirjoittajan tiedossa sillä sotapäivän kirjoittamishetkellä. Hmm. Eli tämäkin on niin ihan inhimillistä toimintaa, että mikä päätyy historiaan ja mikä ei, niin, tota niin se on ihan, ihan tuuresta kiinni. Että kyllähän siis näitä sankaritarinoita, että tässähän voisi luetella niin tota niin, niin, niin tota, varmaan tunnin verran niitä, niitä tarinoita, mutta ei, ei siellä, kyllä mä sanon, että, että taistelu niin Kyllä se on enemmän niin tällainen suomalainen kollektiivinen mm. voitto kuin se, että siellä kukaan yksilö olisi ee, sillä tavalla niin, tota niin, päässyt loistamaan, niin kuin, jos nyt verrataan niin kuin johonkin ee, Simo Häyhän kaltaisiin henkilöihin tai muihin, niin kyllä tämä enemmän on tämmöinen suomalaisten ee, kollektiivinen voitto. Sitten vastustaja saadaan lyötyä isolta osin tuhottua, vetäytyy. On niin rumaa jälkeä, niin vaikuttava voitto, että sinne kärretään näitä kansainvälisiä lehtimiehiä ja yritetään saada paljon mediahuomiota. Mitkä on, mitä tässä tapahtuu ja mitkä on nämä Raatteen tapahtumien jälki, jälkimainingit sitten? Mitä vaikutuksia sillä on? No kyllähän sillä oli tietenkin äh, siis kaksiteräinen miekka. Voi sanoa näin, että, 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 että niin kuin sanoin jo tuossa aiemmin, totesin, että, että suomalaiset ilmoittivat äh, siinä mielessä, kun se ensimmäinen käsitys ja tieto oli se, että tämä on siis ihan minun tulkintani asiasta, että, että äh, yleensä tämmöisessä puna-armeijan oli noin 17 000 miestä. Mm. Ja sitten se jälki oli sellaista, että, että se on kokonaan tuhottu, että ei sieltä ole päässyt kukaan karkuun. No sen jälkeen kansainväliselle lehdistölle ilmoitettiin se luku 17 000 ja se päätyi sitä kautta niin, tota niin ihan kansainväliseen levitykseen. No eihän niitä kaatuneita nyt sitä määrää siis siinä raatteenteen siis tammikuun alun 40 taistelussa ollut. Hmm. Mutta tämän jäi niin kuin elämään, niin sitten kun sitä tuki kansainvälisessä lehdistössä tämmöinen kuvamateriaali, niin, tota niin ruumisröykkiöistä keskellä niin keskellä, tällaista siis – lumisia teitä ja, ja panssarivaunuja ja kaikkia. Siis kalus tosikin soki siellä ruumiita seassa, kuolleita hevosia. Niin eihän se kaukana se Frozen Hell-nimitys, jota tuosta näystä käytettiin kansainvälisessä lehdessä niin se, se todellakin oli sitä. Mikä sillä oli vaikutus? Niin sillä oli vaikutus se, että että äh, Suomea ihailtiin, siis entistä enemmän. Mm. Siis sehän oli siis jotain ihan käsittämätöntä. Suomalaiset äh, siis altavastaajana niin tota, niin pystyy voittamaan tämmöisen modernin äh, armeijan mallikappaleen, äh, puna-armeijan valiodivision, suurvallan valiodivision. Toinen, mikä siinä oli sitten kääntöpuoli tässä yleensä talvisodan uutisoinnissa ja, ja sitten raatteentienkin uutisoinnissa oli se, että ehkä se antoi myöskin sellaista väärää kuvaa, että Suomi sittenkin voisi selvitä tästä taistelusta yksinään. Ja maaliskuussahan viimeistään tuli selväksi se, että, että näinhän se tilanne ei todellisuudessa ollut. Et Suomi mm. todellakin kipeästi tarvitsi apua. Mm. Se, että mikä media huomiolla yleensä ottaa tuohon aikaan oli, oli myöskin tärkeä merkityksessä oli siinä, että Eversti Jalmar Siilasvoi, joka jo, johti siis, niin kuin jos nyt voi sanoa näin, siellä tai ainakin otti kunnian Raatteen taistelunkin johtamisesta, niin hän oli ideaali hahmo kansainväliselle lehdistölle, koska hän oli tämmöinen ajattelu maailmaltaan varsin liberaali. Mm. Niin erikoista kuin se on, että hän lähti Saksan jääkäriksi, niin hän kuitenkin esimerkiksi ihan julkisesti asetti niin, tota niin Englannin voiton ensimmäisessä maailmansodassa etusijalle, siis nuorena miehenä ja, ja, ja muuta. Että oli hyvin tämmöinen länsimaiden kannalta hyvä tyyppi julkisuusmielessä. Pieni länsimainen demokratia taistelee sosialistista hirmuhallintoa vastaan. Siinä suoli siihen hyvä. Sitten Everest Luutantti Paavo Susitaival. Hänen johdollaan saavutettiin Kuusamontien tiellä joulukuun loppupuolella Näytti Näyttävimpiä voittoja siihen saakka koko talvisodassa. Esimerkiksi Höövön Ei niistä kirjoitettu samanlaisia sankaritarinoita eikä kirjoitettu myöskään sodan jälkeen. Syy oli se, että, että Sustaava ilmoitti kansainväliselle lehdistölle olevansa fasisti. Ja se taas sitten tähän äh, länsimaisen pienen taistelevan demokratian julkikuvaan kansainvälisessä mittakaavassa oikein sopinut. Siilaspuoli oli niinku parempi äh, tämmöinen. Äh, julkis siihen Joo. tehtävään. Niin Susi Taival saa jäädä sitten sinne varjoon. Ja, ja tää oli ihan <coughs> legendaarista, minkälaisen kateuden äh, äh sai osakseen sitten jälkikäteen osaksi täysin ansaitusti kyllä siis esimieheltään Tuopolta tai sitten Susi että siellä ihan oikeasti niin tuota, niin vielä käytännössä pahimmassa tai parhaimmassa tapauksessa kuoli vuoteelta vielä niin, kun, tuota, niin <laughs> pyrittiin vaikuttamaan tähän historiankirjoituksen kulkuun ja siihen, että totuus tulee esille. Et, et, et kyllä sillä niin julkisuudessakin hyvin pitkät jäljet oli. Ja tekihän se, siis Suomessa olevan tapahtumathan tekivät Jalmar Siilasvuosta Valtakunnallisen julkikseen, mm. tällaisen suuren sotasankarin. Sitten sekin, että, niin, tota, että katoavaista on mainen kunnia, että kyllä sitten, mitä Kiestingissä tapahtui alku syksystä 1941 ja yleensä ottaa tämä yhteistyö saksalaisten kanssa, että miten se sujuu, niin kyllähän tietenkin sitten tämä siihen julkisuuskuvaan tuli myöskin hieman erilaista sävyä. Jul, julkisahan oli kyllä siihenkin aikaan, ei sitä, siitä päästä yli kymperin. Sitten jos miettii tämmöistä näköä, että on kilometrikaupalla hylättyä kalustoa ja vaunuja ja no tuhottuja osittain, mutta osittain yhä ehjiä, niin minkälaista sotasaalista Suomi sai näistä taisteluista? No kyllähän siis <laughs> se, että, että, niin kuin, että kun divisioona tuhottiin, niin se arvio oli, että niin pystytään varustamaan kokonainen divisioona. Mm. Niin kyllä se kertoo niin kaiken olennaisen siitä. Eihän Suomella niin ihan oikeasti, siis jos ajattelee, että, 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 että Suomellahan oli pulaa aseista. Mielestäni että mun mielestä niin kuin, tästä ihan ihan, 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 tulee mieleen se, että, että se on – varmaan semmoinen tutkimus on tehty ja, ja, ja tota niin, pitäisi etsiä se käsiin. Tai sitten jos ei ole tehty, niin jonkun kannattaisi tehdä, että miten niin, tota, ö, saatua aseistusta hyödynnettiin suomalaisten sodankäynnissä. Ja että tämä tuli viimeksi esille, kun tota, niin, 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 ö, eräs brittihistorian yhden TV-sarjan ja kysyi tätä, että kun niin tuota, suomalaiset saivat kuitenkin kohtuullisen määrän, niin, tota niin myöskin joko ehinä tai sitten niin, tuota, niin, poltettuina tai sitten tuhottuina äh, puna ja panssarivaunuja, että miten niitä hyödynnettiin sitten talvisodassa niin, tuota, äh, suomalaisten sodankäynnissä. käynnissä. Niin Yritin sitä sitten kollegoiden kautta niin tota, niin selvittää, niin yllättävän vähän sain siihen vastauksia. Että, että toi on. Siis oikeasti se, että, että, että eninkään se määrä vaan, että miten sitä hyödynnettiin jatkossa, niin, tota, niin kuten sanoin, että siitä varmaan on tutkimus, tutkimuksia tehty, koska yleensä että jos puhutaan suomalaisesta sotahistoriasta, niin tota, aika vähän on sellaisia asioita, jotka on tutkimatta siis ihan detaljitasollakin sitten on yllättävää, että jos puhutaan joskus vähän suuremmistakin asioista, niin, niin niistä löytyy sitten yllättävän vähän tietoa. Esimerkiksi nostaa yhtenä esimerkkinä, että niin, tuota, niin Lapin sodassa viimeinen puoli vuotta, niin kyllä siinä edelleen riittää tutkimista. Mä pohdin sitä, että kuinka hyödyllisiä tuommoiset panssarivaunut sitten Suomella olisi voinut – olla varsinkin, jos ehkä ei porukka osaa niitä ajaa. Ja... – <hanko> Ei no, juuri tätä tarkoituksia. – Jos me se... pohditaan ensimmäistä mm. maailmansotaa vaikka, jos sitten ensimmäisen kerran mm. panssarivaunut tuli, niin ne, niistä ei hirveästi hyötyä ollut, kun ei ollut niitä taktiikoita sitten siihen, siihen niiden hyödyntämiseen, näin mä oon ymmärtänyt. – Joo, ei. Sitten toisessa, toisessa maailmansodassa niillä on valtava iso vaikutus, koska Saksalla on kehitetty tekniikat, johtorakenne ja se tapa, tapa, käyttää niitä oikein. Niin sitten jos tulee yllättäen kalustoa käytettäväksi, jota ei sitten ole pohdittu niitä keinoja käyttää niitä oikein, niin sitten niistä välttämättä on niin paljon hyötyä. No joo, kyllä mä siis... Se käsitys, mikä mulle tuli, kun sitä aihetta sitä joko muutama kuukausi aikaa, niin lähinnä sillä nyt oli propaganda merkityksensä, koska niistä saatiin makeita kuvia. Ja ja, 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 onhan ne siis kuvamateriaali, mikä on raateen tieltä, niin totta ne ei ole pelkästään se suomalaisten ottama. Niin on, onhan se siis niin kuin hurjan vaikuttavaa. mutta siinä yhdyn täysin tuohon sinun näkemykseen, että kyllähän niin kuin, että, jos, että jos, Suomella nyt ei äh, muutamaa käsittääkseni maahan kaivettua panssarivaunua lukuun ottamatta, niin ollut kokemusta kyseisestä aselajista saati sen hyödyntämisestä, niin en mä nyt tiedä, että sitä nyt siinä kiireessä opetella. Että se on vähän sama juttu, kun olihan tota, niin, äh, oli ukrainalaisillakin niin, tota, niin suksia mukana ja hiihtooppaita, mutta mm. eivät osaa hiittää. Niin ei sitä paljon hyötyä ole siitä kalustusta sitten siinä vaiheessa. Mulla on yksi tarina, mihin mä haluan va varmistuksen, koska mä törmäsin sellaiseen tarinaan, että äh, nyt, nyt en muista tämän joukon kokoa, mutta joku, jonkun, näköinen varten otettava joukko venäläisiä olisi hylännyt, hylännyt asemansa, koska olivat kuulleet ö, hiihtämisen ääntä yöllä. Mm, joo, kyllä. Puhuttiin aikaisemmin tuosta suomalaispelosta ja sitten myöskin ymmärtääkseni, kun sitä tarkistettiin. Ei löytynyt ei, ei, löytynyt ja siellä ollut <laughs> joo, yhtäkään kyllä, suomalaista hiihtänyt, niin, niin tota, Tämä Joo, on totta. Ei, ei, kyllä, se, kyllä, se, pitää paikkansa ja, ja, ja totta, niin, että onhan to niinku, palaa vielä siihen, että, että jos ajatellaan niitä olosuhteita, niin mm -hmm. euh, sehän nyt, niinku, että jos me mennään sinä kyllä menossa hiihtämään, mm -hmm. niin sähän voit lähteä siis euh, euh, kaukosulla edellisestä hiihtolenkistä aikaa. About vuoden No niin, siis euh, euh, se ei niinku, sinun itseluottamista itse itseluottamustasi, hiihtotaitoasi murenna millään tavalla, mm. että sulla on vuosi väliä siinä hommassa. Koska se on sama kuin polkupyörällä ajaminen, että niin tota niin, ei se ole muuta kuin lähteä hiittämään. No se on suurimmalle osalle suomalaista. No sanotaan, että niille ukrainalaisille, jotka tuli, niin ei se ole sitä. Mä olin silloin, oli tosiaan, kun olin itse, itse, niin, tota, niin, varusmiehenä, niin, tota, niin, aikaan kilpaa sitten mulla oli semmoinen opettavainen tehtävä kyllä, niin, totta, niin oli siihenkin aika jo äh, muutama kaveri, jotka ei osannut hiittää niiden opettaminen hiittämään. Ja, ja, ja muista yksi kaveri, niin se meni kameli sillä alalla, että, niin, tota, aivan, aivan <coughs> niinku, ihmeellisesti. Ja no, niinku, että, että, en mä itsekään osaisi tota tehdä, että, et sellaista. Mutta se niinku opetti teille sen, että ei se ole itsestäänselvyys mm. niinku, hiihtäminen ja näin poispäin. Ja sitten kaikki tämä muu, niin sanoin tuossa aikaisemmin esimerkki siitä, että jos kaveri niin semmoisella maalaiskylällä eksyy mm. sen takia, että kaikki näyttää valkoiselta, mm. niin ehkä se, niin se. Sitten varmaan on, on näin. Ja sitten kun siihen lisätään kylmyys ja kaikki muu, niin, totta, niin se näyttää hyvin hyvin, hyvin erilaiselta. Että vielä palaan siihen, että kun aina näitä sotahistorian juttuja käsitellään, niin se on. Niinkö sillä lailla, että oli kova pakkana ja näin, niin mitä se sitten todellisuudessa on joku 34 pakkasta, niin se on aivan jäätävän kylmä ja, ja, näin poispäin. Että, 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 se on vähän niin kuin sanotaan sillä lailla, että kun lapissa tulee matkailumainos, niin siinä jos sitä säskiä ei, niin ei enää ollenkaan. Sekin luo se aivan oma tunnelmansa siihen. Että, niin kuin tämmöiset, että jos alkaa niin ihan oikeasti ajatella, että mitä, mitä se käytännössä on se homman nimi, että miten se esimerkiksi niin, tota, niin ampuminen on semmoisessa olosuhteessa. Ihan tämmöisiä perusasioita. Mm. saati sitten juuri tämä, niin kuin mainitsin aikaisemmin, että hiidät ja vedät tuota niin selän märäksi ja sen jälkeen mä hangessa ja jäädyt siihen niin, tuota niin, ja sen jälkeen pitäisi lähteä hyökkäämään. Niin... Kyllä on melko erikoisia kokemuksia. Onko näillä Raatteen tai Kuhmontien tapahtumilla sitten aika isoja niin kuin merkittäviä voittoja vähintäänkin myöskin brändiä niin kuin pr propagandamielessä mielessä – opittiinko niistä jotain? Oliko niistä jotain sellaista sotaoppi kaltaista, sotataito kaltaista hyötyä? No, joo, oli. puna oppi. <laughs> eli, eli kyllähän jatkosodassa niin, tota, niin, niin kuin alueella, äh, suomalaiset saksalaiset saavat ihan toisenlaisen vastustajan vastansa. Mm. Ja sitten se, että, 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 että mitä se oli talvisodan käynti, niin ei sinne lähetty enää tämmöisellä, niin, tota, niin että sehän – se äh, ensinnäkin niin yksi tärkeä selitys siinä, että, että 44 divisionilla kävi Raatteen tiellä, niin kuin kävi, niin kyllähän se oli hyvin pitkälle myöskin ylimielisyydestä kysymys. Ensinnäkin se, että lähdetään kesäkampeissa sinne ja odotetaan, että niin tämä on niin paraatimarssi Ouluun ja sitten pidetään Stalinin syntymäpäivänä 21. joulukuuta niin, tuota, niin juhlat siellä ja – Eikö siellä ollut soittokuntaa ihan nuotit ja, niin ja tota, soittimet niin ja, mukana? Niin ja sitten, sitten niin ihan, ihan tota, öö, siis kondomeista lähtien tällaista, että, että, se nyt kertoo, että minkälaista ohjelmaa tuskin Tuskinpa hän niitä suunnitteli keskenään käyttävänsä. Niin, niin tota, öö, ensinnäkin tämä siirtyminen Suomeen. Marssi oli erittäin huonosti organisoitu, suunniteltu, sellaiset yhtymän osat, joiden kanssa olisi pitänyt olla siellä kärjessä, tulivat jälkijoukoissa. Ihan, ihan tällaisia niin ihan siis äh, äh, perusvirheitä. Ja kaikkihan tämä kertoi siitä, että ei odotettu tällaista kovaa vastusta, odotettiin, että ne, äh, suomalaiset ottavat äh, äh, puna-armeijan vastaan vapauttajan koska oltiin luotu tämmöinen joko osaksi tarkoituksella osaksi varmaan tarkoituksetta, niin, tota, niin tämmöinen mielikuva, että Suomessa työväestö oli tämmöisen laajamittaisen sorron kohteena ja, ja, oli valmis liittymään puna samalla hetkellä, kun he saapuvat sitten Suomeen ja muuta tällaista. Alkaa eli... etäisesti muistuttamaan jotain viime tapahtumia. No joo, kyllä mä oon tuon öö, Zelenskin elämäkerran kirjoitin viime vuonna ja, ja, ja siis sehän, se on niinku uskomatonta. On, on niin tota, ää, olin tuossa etänä eilen itse asiassa kuuntelemassa Palokankaan aivan loistavaa luentoa Sodan Usvaa kakkonen. Oli se tota, niin, ainakin työnimisellä hänen ää, luonnollaan, niin tota, äh, Onhan ne yhtymäkohdat siis Ukrainan tapahtumien ja talvisodan ö, kanssa niin, tota niin aivan siis olennaisia. Jos ajattelee sitä, että Yhdysvallat paljasti tän valehyökkäyksen, jolla oli tarkoitus saada tämä provokaatio – aikaiseksi jo silloin helmikuun, ö, oliko nyt alkupuolella. Ee, siis jo ennen tätä niin tota, niin varsinaista hyökkäystä, että oltaisiin saatu niin peruste, niin sehän oli niin kuin, suunniteltiin tämmöisiä mainilan laukauksia toiseen kertaan. Sitten ihan samanlaiset jutut nämä, niin, tota, niin se propaganda niin noudattaa semmoisia todella vanhakantaisia juttuja, että denatsifikaatio, sehän että – Suomen työvä, työväestö pitää vapauttaa niin, hmm. tota niin valkoisen Suomen suojeluskuntia ja Mannerheimin orjuudesta. Ja, ja, ja äh, sitten kaikki muu tällainen ihan, ihan siitä lähtien, että niin tota, et, et kun Zelenskistä pyrittiin niin tekemään niin, tota niin, äh, narkomaani äh, jotenkin – Pornoon liittyvä hahmo ja kaikkea muuta tällaista, niin ihan samalla tavallahan Suomen johtoa pyrittiin Neuvostoliiton propagandassa mm. silloin sodan alkuvaiheessa ee, parjaamaan. Ja ihan sitä en tiedä sitten, että et, mutta sehän oli tietenkin oli tämä Otto ville sen hallitus oli tietenkin oma luku tässä Suomen historiassa. Että, et, et, Aluksi ja Neuvostoliitto ei käynyt ö, sotaa käytännössä Suomen kanssa, koska se oli sopinut asioista Terijoen hallituksen kanssa. Mm. Ja itse asiassahan YA-sopimus varhaisimmassa vaiheessa, niin on perua joulukuulta 1939, että sitä päästiin sitten vasta 1948 toteuttamaan. Joo, se mm. yhteistyö oli hiukan vaikeaa siinä. No joo, siinä oli semmoiset tietyt kitkavaiheet. <laughs> Ehkä viimeisenä juttuna. Mietin, miltä, miltä, miltä vaan mä kysyn tämän. Kysyn suoraan. Ollaan puhuttu, tai me ollaan tässä samaan aikaan, kun me ollaan käynyt tapahtumien läpi, niin sä oot tosi monessa eri vaiheessa sivunut myöskin sitä, että miten. Niin kun, joo, on voinut tapahtua näitä asioita, mutta sitten toisaalta sotahistorian kirjoittamisessa tapahtuu näitä asioita. Ja se, on niin kun se, mitä on tapahtunut, on yksi asia, ja se, se, se mitä siitä sitten kerrotaan, on toinen asia, ja se, niiden, väli, niiden välissäkin tapahtuu vielä asioita. Mm, kyllä, kyllä. Niin, mitä sä uskot, että tällaisesta... Raatteentien ja Kuhlontien tien ehkä nyt toi on yksi selkeä epäkohtaisen nimi, millä sitä kutsutaan, mutta onko jotain muita juttuja, joita niistä vaan yksinkertaisesti ymmärretään väärin, tai mitkä on saanut sun mielestä aivan liian vähän huomiota, tai mitkä on saanut liian paljon huomiota? No, sanotaan, että ei et, että no ei se, että mun se omassakin kirjassa, tota niin, totean sen heti alussa, että, reitotan, että se on yleisnimitys näille taistelulle ja vakiintunut se on ihan, ihan kuin hyvä nimi, koska se on, kaikki tietää siis Suomessa raatteentia ja se on jo paljon, että yleensä, että jos kiinnostusta historiaan onnistutaan tälläkin tavalla herättämään. Mm. Se, että jos mennään tuohon nyt yleensä historiankirjoitukseen, niin kaiken niin tällaisen tieteellisen historiatutkimuksen lähtökohta on tietenkin lähdekritiikki. Mm. Eli se, että ihan oikeasti, niin, niin ei se, että jos ää, totta niin, ää, totta niin, äh, minun kaveri kertoo mulle niin niin, ennen pikkujoulua, että se on sitten ihan oikea joulupukki, että se on olemassa, niin, tota, niin ei minun tarvitse välttämättä sitä uskoa, että tämä nyt on niin äärimmäinen esimerkki, mutta sanotaan, että niin, se, että kun joku kertoo jonkun tarinan, niin hänellä on yleensä motiivi, että miksi hän kertoo sen tietyllä tavalla, hmm. miksi hän korostaa tiettyjä asioita, miksi hän jättää sieltä tietyt asiat pois ja, ja, ja tota, niin missä sävyssä hän kertoo sen. Hmm. Eli, eli se, että, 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 että niin tällaisiin asioihin kannattaa kiinnittää huomiota. ja Sitten se, että yleensä noita asioita, jotka liittyy sota-aikaan, niin niitä on muisteltu hyvinkin pitkän jakson jälkeen. Että kyllä niin itse on korostanut nimenomaan sitä, että, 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 että minkälaisia tunteita ihmiset on kokenut niissä taisteluissa. Se, että mikä minua tässä ajassa niin tota niin ärsyttää on se, että, että jos yrittää niinkö väkisin kirjoittaa historiaa uusiksi hmm. ja, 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 nostamaan joitakin sellaisia joko yksittäisiä henkilöitä tai tota niin, asioita niinkö tota, sankarin rooliin erilaisilla motiiveilla – jotka ei sitten loppujen lopuksi tarkempaa lähdekritiikkiä eikä historian tutkiskelua kestä. Hmm. Niin se on semmoinen valitettava piirre näissä asioissa. kyllä minun mielestä niinku, tota niin, parempi on äh, kirjoittaa vaikka niin, tota niin, sellainen <coughs> niin vaikka sen perinteisen näkemyksen mukaan, jos se on lähimpänä totuutta – oleva yleinen näkemys kuin se, että, niin, tuota, niin, että lähdetään etsimään historiasta, vaikkapa tästä taistelusta, jotakin sensaatiota, mm. jonka avulla saataisiin tuota, niin se klikkiotsikko aikaiseksi, jolla saadaan se isänpäivän ja joulun myynti pikkusen nousemaan. Mm. Ja sitten taas se voidaan se juttu niin, tuota, niin heittää roskakoriin ja, ja, ja tuota, niin, sitä ei kukaan historian tutkija – Arvosta, mutta niin tota, se on kuitenkin olla monessa tiedotusvälineessä esillä ja moni sellainen ihminen, joka nyt ei ehkä lähde kritiikkiä niin tarkasti harrasta, niin on voinut jopa äh, muodostaa mielikuvan tapahtumista tällaisen pohjalta. Mm. Niin, että minun mielestä niin tällainen, että kirjoittajalla ja tutkijalla niin tota, niin on aina vastuu siitä, että mitä hän julkaisee. Mitä ajatuksia Suussa herättää. Me ollaan me tehtiin yksi jakso Kari Kallosen kanssa, myös Lauri Törnin Elämänkerrasta. Ja hänellä on Lauri Törnistä hyvinkin sellainen positiivinen ja hohdokas näkemys, mutta sitten taas on tosi paljon suomalaisia historiantutkijoita, jotka pitää suoraan sanoa, että Törni on niin fasisti natsi. Mm, <laughs> niin kyllä, kyllä. Mitä, mitä, tästä pitäisi ajatella? Eikö, eikö tuo ole sellainen asia, josta kuitenkin kun on paljon, on jotain Törnin omia kirjeitä, on muistelmia ihmisiä, jotka on palvelut Törnin kanssa. Olen Kari Kallasen oma lempi esimerkki olla se, että hän tapasi jonkun osasta Törnin henkilön, jolla oli Daavidin tähti sormuksessa tai korussa suunnilleen. Mut miten, miten, voi olla noin suurta epäselvyyttä yhä Tose yksittäisen henkilön suht niin tuo on aika selkeä ero, että oletko sä vai ei? no joo, ei se, ei se Törni kyllä ainakaan kommunisti ollut, että se että, että Mutta niin, ihan vakavasti ottaen, niin e, e, siihen siis sen ajan varmaan niin henkilönä, niin, tota, niin se täytyy sanoa, että en, en ole totta niin Törniin sillä mm. tavalla perehtynyt, mm. olen, olen lukenut, niin, tota, niin hänestä myöskin sitten toisenlaisen niin, tota, niin elämänkerran, Tuntematon Lauri Törni, niin vai mikä sen kirjan nimi on? se Oula Silvennoisen? <tum> joo, joo, kyllä, ja, kyllä. Joo. Että on, on, senkin kyllä lukenut. Ja tota, näin niin, no, siihen aikaan voin niin yleis, yleisesti sanoa, että, niin, totta, että monelle oli tärkeää taistella Neuvostoliittoa kautta kommunismia vastaan. <tum> e, sitä en olla <tum> että, että, niin, totta, että kuinka lähellä niitä natsiaat, että äh, Lauri Törni oli olemassa, että, että sotasankari hän oli ainutlaatuinen sotilas, mutta eihän se nyt mikään tota, niin pyhimys ollut. Mm. Siis mm -hmm. ihan oikeasti niin, totta niin... Noin kaksi asiaa aika harvoin kulkee ei, käsi kädessä. Niin, niin että, että, sitä mä niin kuin, sanotaan, että yleensä niin kuin tässä keskustelussa, että et, et, äh, en siis, ei, nyt siis Lauri Törni siis äh, otti viinaa monesti mm. <laughs> kuin oli, olisi tarvinnut ja, ja tota niin, äh, oli, oli kovalla kädellä. Niin ja sitten no. oli, oli humalassa väkivaltainen mm. ja muuta, mutta niin, tota, aika moni muukisen ajan näistä äh, sotasankareista niin, tota, niin, oli ihan, ihan, ihan tota niin, samantapainen ihminen, että en mä, niin kuin, jos ajattelee semmoisia kavereita, että niin, jotka semmoisissa paikoissa ja paineissa on kestänyt ja pystynyt toimimaan. Mm. Ja sitten se, että kun se toiminta on ollut vielä niin, tota niin ää, käytännössä ihmisten tappamista, mm. niin hei kyllähän se siis jäljet jättää ihmiseen ja sitten en mä tiedä, että tämmöiseksi niin sotasankariksi, joka selvittää kaikki ne vuodet, ää, pysyy hengissä, niin ei siellä mitkään keskitien tallaajat pärjää. Mm. Siis ihan oikeasti, että en mä niin siihen, se on vähän sellainen niin semmoinen juttu, että kun tässä tuli se toinen äh, kohu, tuli tästä äh, äh, SS, suomalaisesta niin mm -hmm. SS-miehistä, mm -hmm. en mä nyt nähnyt siinäkään mitään hirveää niin hirveätä kohua, että sehän mm -hmm. nyt on, että jos sinne, siis äh, sen nyt tiedän, et sinne lähti niinku ihmisiä, jotka lähti etsi e seikkailuja siihen mm. aikaan. Ne oli nuoria kavereita, Ei heillä ollut mitään sellaista e käsitystä, että niin, tota, e et minkä aatteen mm. tässä niinku taustalla ollaan niinku syvällisemmin taistelemassa. Tiedettiin, että nyt Neuvostoliittoon vastaan taistellaan. Mm. Ja näin. Sittenhän tietenkin joukossa. Oli sellaisia, jotka olivat siellä siis ihan tämmöistä aatteellista syistä, mm. että ei sekään ole mitenkään tämmöinen mustavalkoinen asia, mutta sitten se, että siitä tehdään jotakin kohua ja tuota niin, mm. että niin näin, niin tämmöinen, ei, ei siinä ainakaan itselle kyllä ollut mitään uutta. Sitä haluan niin nostaa mitenkään tikunnokkaan, että se olisi niin malliesimerkki kohun etsimisestä, mutta mä, jotenkin tuntuu siltä, että että, niin, tota, että, mä oon itse 69 syntynyt ja niiden ihmisten kanssa viettänyt, siis ihan, ihan, ihan tota niin sukulaisten kanssa, jotka oli sodassa ö, paljonkin aikaa ja, ja, ja tota niin, jopa saanut sen innostuksen historian tutkimuksen tämmöisiltä hen, henkilöiltä. Niin, tota, ö, jotenkin se suhtautuminen ö, siihen aikaan oli niinku tämmöistä, miten se nyt sanoisi, luontevampaa. Että monet sellaiset asiat, jotka nykypäivänä tuntuu kohun arvosilta, mm. niin ne ei sitä ainakaan silloin mekäläisen niin kuin, niin nuoruudessa 80-90-luvulla, niin ne ei sitä siihen aikaan olleet. Mutta ajat muuttuu ja tähän liittyy niin ihan, ihan, myöskin siihen, että jokaisen pitää hyväksyä se, että jokainen sukupolvi niin, tuota, niin kirjoittaa oma historiansa. Mm, mm. Että, että, että kun on monesti kysytty sitä, että kuinka paljon kauan aikaa e, Suomen sotahistoriasta riittää niin, tota, niin kirjoittamista, että eikö kaikki ole tutkittu ja kirjoitettu, niin mä olen sanonut, että, niin, tota, että, ensimmäinen suuri murroskohta tulee olemaan se, että jokainen, valitettavasti meistä jokaista aika jättää joskus siinä vaiheessa, kun sukupolvi siirtyy ajasta ikuisuuteen, hmm. niin, uskallan väittää, että ei siinä mene hirvittävän kauan aikaa, niin alkaa tulla uusia tulkintoja mm. sotavuosista, jotka eihän nyt, siis tapahtumat eivät katoa mihinkään, mm. mutta tulkinnat voi olla vähän erilaisia. Ja samaten sitten se, että niin tota, sanotaan nyt, että seuraavaksi niin tota, kun kuvioista poistuu Meikäläisen sukupolvi, joka on vielä siis niin ihan oikeasti elänyt sen sukupolven mm. kanssa, muutenkin kuin sitä, että on käyty vanhaan kodissa jotakin haasattelemassa. vaan siis mm. ihan sitä arkea edetty heidän mm. kanssaan. Niin, niin tota. Ää, meillähän on tietynlainen kuva siitä sukupolvesta ja tietynlainen kunnioitus, joka lähtee siitä, mm. että kun se äh, kaveri on siellä metsän istutuksessa äh, sukukunnan työjohtajana, niin sitä totellaan. Mm. Ja, ja näin, koska se on sodaan käynyt kaveri hmm. ja tietenkin nyt vanhempia muutenkin, mutta ne, totta, ne, että se on semmoinen tietty suhtautuminen. Sitten kun meikäläiset häipyy kuvioista, niin, totta, niin sen jälkeenhän pöytä on taas uudella tavalla hmm. puhdas. Ei ole sitä ö, tämmöistä parasitetta. mutta eihän se niin kuin sanoit, että, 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 että niin kuin sanottu, jokainen sukupolvi kirjoittaa sen oma historiansa mä tein kirjan isoisästäni, joka kaatui Sallassa heinäkuun lopulla 41 ja, ja, ja tota niin, nehän oli siis niin kuin, ää, lähiomaisille niin raskaita juttuja, että niin, tota niin, eihän he sillä tavalla niin, tota niin, niitä pystyneet tai ei ollut yksinkertaisesti voimavaroja hmm sodan jälkeen varmaankaan käsitellä sillä tavalla, millä tavalla minä pystyn niitä asioita käsittelemään. Siinä on kuitenkin yksi hmm. välissä. Se näkökulma on jo huomattavasti toisellaan. Hmm. Hyvä, hyvä, vastaus ja hyvin, hyvin läpikäyty. Meillä on tässä, me tässä tehdään tavallaan oma, omaa osaamme siitä myöskin, että näitä äh, historian läpikäyminen ja se, että ihmisillä tulee siitä tutuksi, niin sen muodotkin muuttuu. Joo, on se voit sitten niin, totta niin aikanaan niin, totta niin, sanoa <coughs> kopioit tuon kopioittua, mitä äsken sanoin, <coughs> ja kun olet ikäinen, niin sanoin sille nuorelle kamerille, joka tulee sun haastaa. <coughs> <coughs> Näinpä, mutta toivotaan se, että tutkijoilla pysyy silti aina mielessä se, että ää, jotain on oikeasti tapahtunut ja ää, totuutta kannattaa palvella. No eikä, sen... eikä välttämättä niin paljon, ellei ole kyse elämästä kuolemasta, niin, no joo, niin ja oto, ei, ei älä sen... sun vaikka poliittista ideologiaa ja koita uudelleen kirjoittaa historiaa, koska siinä yleensä käy vähän hassusta. No siitähän nyt toivottavasti se historia toistaa tässä itseään, että niin, totta, niin Hitlerhän sitä yritti silloin aikanaan ja, ja, ja totta, niin Putin yrittää sitä tällä mm. hetkellä. Mm. Että kyllähän niin se, sanotaan, että se tutkijoiden vastuu siinä totuudessa pysymisessä ja ja sen oikean tiedon niin, niin julkittuomisessa niin on se tällä hetkellä niin, totta niin suurempi kuin mm. se on ollut siis ä, minun elinaikana. Eihän tällaista tilannetta ole ollut siis äh, koskaan. Että silloin e, äh, mä olin silloin, niin totta niin, ä, 22 vuotias kun Neuvostoliitto koopattiin. Kaikkihan se tiesi, että ne valehtelee siis, että se on että täyttä puppua, mm. mitä sieltä kerrotaan jutuista ja muuta se nyt hyväksyttiin, koska se nyt sattui olemaan pärjännyt siinä suuressa koitoksessa silloin 1939 mm. 39-45. Ja sen jälkeen, kun koitti tämmöinen äh, aika 90-luvulla Jeltsinen aikana, jolloin se oli avoimempaa se juttu, mm. niin, tuota, niin, silloinhan siellä tehtiin ihan laadukastakin historian tutkimusta ja julkaistiin semmoisiakin tutkimuksia, jotka, niinku, joita itsekin on hyödyntänyt omissa tutkimuksissa lähteenä. Mutta sitten taas kun palattiin tähän siltä oikeastaan vuodesta 2007 ehkä eteenpäin tämmöiseen vanhaan kylmän sodan asetelmaan, jossa historiasta tulee yksi politiikan teon väline ja myöskin tämmöisen ideologisen taistelun väline. Mm. Ja historia pyritään muokkaamaan semmoiseksi mieleiseksi, joka korostaa sitä niin oikeutusta niin, tota niin astua naapureiden varpaille ja jopa vallata maita ja ja korostaa sitä omaa erinomaisuutta ja näin poispäin, niin kyllähän silloin mennään vaaralliselle teille. ja Silloin juuri on tärkeintä se, että ihan oikeasti niin, ainakin niin omassa piirissä vaalitaan tällaista laadukasta historiantutkimusta, joka on niin että pyrkii pääsemään objektiivisesti mahdollisimman lähelle sitä totuutta. Että ei siinä, että, että kyllähän niin suomalaiset minun mielestäni niin jopa kohtuullisia itsekriittisiäkin ovat, että kyllähän Suomen käymistä sodista niin, tota, niin on julkaistu todella paljon myöskin semmoista laadukasta tutkimusta, joka ei hirvittästi mainittele suomalaisia. Mm. Et, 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 se niin tuossa, että se totuudessa pysyminen, niin se on kyllä iso, iso arvo olemassa. Ja sitä kannattaa vaalia. Hyvin sanottu. Me usein lopussa annetaan vieraille mahdollisuus. Me välillä kerrotaan tästä etukäteen välillä, tämä tulee ikävänä yllätyksenä, mutta mä luotan, että sulla on hyvät vastaukset. Me pyydetään tämmöisiä kirja, podcast, elokuva, sarja, suosituksia, ihan mikä tahansa formaatti saa olla jotain mielenkiintoista, johon ihmisten pitäisi perehtyä. Raattentia ja uusi ja niin. ainakaan ei hey, Sindlerin lista. Niin. Kyllä no saa joo. omaakin mainosta aiheuttamasti. No joo, en mä nyt vitsi alkaa tota niin, äh, omia, omia tota niin, kirjoja äh, mainostamaan. Että ne, tota, että mun, täytyy ensinnäkin sanoa se, että, että, että äh, mä en ole hirvittävän... Äh, iso niin, totta niin fiktiivisten sotaelokuvien fani. Ja mitä totuuden mukaisempia, ne on niin, melkein yleensä sitä kauempaa ne kartan. Ihan, ihan sen vuoksi, että, niin, tota, niin, että jos on sen kaiken tappamisen ja, ja ruumiskasojen ja muiden ääressä, niin niissä omissa tutkimuksissa. ja mm. Sitten kun on perehtynyt ihan oikeasti siihen, siihen, että mitä vaikutuksia sillä on, ja ihan, ihan omassakin sukukunnassa, niin kyllä se ihan oikeasti, että kun katsoo jotain rajan rajania, niin, mm -hmm. totta, niin se, että kun siellä äijää kaatuu, niin se ajatus on, että hei, että siinä meni joltakin velipoika, isä, poika tai jotain tällaista näin. Mm. Niin, niin se, että kuinka pitkälle toi juttu vaikuttaa siinä perheessä ja suvussa tuon jälkeen. Kaikki tapahtuu muutamassa sekunnissa siinä mm. itse tapahtumassa. Et, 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 että kyllä se niin tämä historian tutkimus, sotahistorian tutkimus antaa niin tällaista ää, perspektiiviä erittäin paljon, että – että jos nyt näitä yleisesti ottaen sotaelokuvia, niin, tota niin arvioin, niin kyllä mä tykkäsin tuosta tuntemattomasta sotilaasta 2017, koska ää, se ensimmäinen Edwin Laineen versiohan oli tämmöinen, joka äh, E, oli varmaan semmoinen minkä, kuva, minkä veteraanisukupolvi halusi itsestään taakseen jättää. Mm. Et, et, se oli, tietenkin ne kaverit oli siinä pikkusen vanhanpuoleisia puoleisia niin siihen, että mitä ne oli niin todellisuudessa. E, ja tietenkin se nyt on klassikko, siis eihän siitä pääse mihinkään. Sitten se Rauni Molperin 80-luvun juttu, niin se nyt oli semmoinen mun aika sekava ja nuhujunen ja tämmöinen y ajan tuoteen en erityisen tykännyt siitä. Ja sitten taas Louhimiehen öö, ansioksi voi sanoa sen, että, niin, tota, että, se toi ne tapahtumat meidän aikakauden tuttujen näyttelijäkasvujen kautta niin, tota, niin aivan eri tavalla isille, mm. esille. Et, et, et mä melkein näistä versioista, mitä on nähnyt, niin, tota, niin tykkäsin siitä siitä niin totta niin enemmän. Mutta jos nyt ihan, ihan totta niin jotain niin tota, niin noita pitää ihan oikeasti miettiä, että niin tota, että toi kysymys on siinä mielessä ainakin itselleen vaikea, että kun tietenkinhän työstä pitää olla mielenkiintoinen, siis kiinnostunut, mm -hmm. niin kuitenkin teen sotahistorian tutkimusta työkseni ja katson siinä mittakaavassa niin tuota, niin, huomattavan määrän materiaalia. Niin, tota, Voidaan avata suositukset ihan kaikkeen muuhunkin, mikä, mikä kiinnostaa. <tuh> no joo, sanotaan, että, että ne menee nyt sitten ihan... Menisi kyllä sitten ihan, ihan toisi, toisiin kategorioihin, että mä oon suuri jalkapalloystävä ja mulla on semmoisen 500 vinyylin LP-kokoajan niin olemassa ja yli 50 rollareitten levyä eri painoksina, niin, tota niin vapaa-aika, silloin kun sitä tota niin harvoin viettää, niin, tota niin menee niiden parissa. Mutta, ähm, sanotaan, että jos mulla on ihan oikeasti aikaa, niin, tota niin mä ja ajan autolla aika paljon, koska lasten pelireissut pohjoisessa on kohtuullisen pitkiä. Niin tota niin, Heillähän kuuluu sieltä omista kuulokkeista, mitä kuuluu, mutta mä kuuntelen Clive Kasslerin tuota, niin, seikkailukirjoja ja äänikirjoja. Et, et, valitettavasti tämä vastaus ei sotahistoriaa hirvittävästi liipannut. Mutta. Ei haittaa. Sulla on kuitenkin, meillä on tässä mitä suositella, meillä on ja uusi painos ja Zelenskin oma elämä, tai Zelenskin elämäkerta, ja sanot, että sä oot julkaissut, onko se kuusi kirjaa tänä vuonna? No joo, tää oli, siinä mielessä oli poikkeuksellinen vuosi, että tosiaan ratenteesta tuli toi uusi laitos, samaten tuosta Zelenskin elämäkerrasta tuli päivitetty laitos. Sen lisäksi sitten kirjoitin yhden tämmöisen tota niin, elektroniikkateollisuuden johtajien tämmöisen verkoston ryhmän historiikin, joka nyt ei ollut kuin tämmöinen 50-sivuinen mm. kirja. Ja sitten tota, Eh, pitää ihan oikeasti miettiä, että mitä kaikesta. <laughs> sitten me tehtiin toinen, tota niin, ä, vajetut arktiset sodat televisiosarjan Joo. pohjalta, jossa olin yhtenä pääasiantuntijana ja olin alusta saakka ideoimassa sitä sarjaa. Niin tota, se julkaistiin printtinä, se julkaistiin viime vuonna äänikirjana ja sitten oli tämmöinen 510 sivuinen uh -huh. sota-lapista teos, jossa olin pääkirjoittajana. Se on Amanitta tämmöinen oikein perinteinen ison <coughs> formaatin niin tota, ää, ää, suur, suur teos sanan varsinaisessa merkityksessä. Ja olin yksi neljästä kirjoittajasta siinä ja sitten julkaisin ensimmäisen romaanini tuossa niin tota, niin kesällä, tietenkin nyt thrillerin, koska on niitä koko elämäni, niin niitäkin kerännyt ja kuunnellut ja ennen kaikkea lukenut. Et, et se nyt tuli kirjoitettua niin hulta, kun se kuulostaa, niin, niin äh, autossa. Sen nimittäin lasten pelejä odotellessa on yleensä tuntia varttia aikaa. vaan mm. mm. ennen, ennen, peliä sinä jalkapallolina tiedät sen, niin, niin se on loppuaikaa. Mä käyn silloin joko lenkillä tai niin, kirjoitan jotain kirjaa tai tein töitä. Mm. Ja, ja totani, sitten yleensä ne, totani, pelien jälkeen sinne jää vähän aikaa, että et, et, sellaista. Ja jos on nyt jotain turnauksia ja muita, niin sen ajan me käyttää ne tota, niin totani, työn tekemiseen sitten. Et, et siinä on, että tietenkin nyt jokaisella on päivätyönsä ja sitten on osakkaana yhdessä valmennusfirmassa ja kaikkea muuta tällaista. Että ne, totani, totani, ei ole vapaa. Ei loput ja... työt kesken. No ei, mä oon kyllä sitä, että, ne, tota, että Suomessa – työttömyys ei ole vielä löytänyt minua. <laughs> sitä on kuulemma vaarallisesti liikkeellä. Joo, se on, että niin, mä oon sitä ihmetellyt en, en siis yhtään. Alijärvi, se on... Äh, elämässä on suuri onni, jos pääsee tekemään sitä, mitä itse haluaa. Juuri näin. Just ei, näin. Et, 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 sehän, on, siis, sehän on luksusta. Ja eihän siinä, että, tota, niin, äh... Tässä ollaan sitä pari tuntia harrastettu. Niin, niin että, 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 että kun joku joskus kysyy, että, niin, tuota, niin että miten sä jaksat tuota, Mä sitten, että sitten kun tämä alkaa vastuun työlle, niin mä lopetan tämän. Ne. Pitää alkaa tekemään jotain muuta. Joo. Ja näin se on, että ihan oikeasti, että jos. Vaikeampaa olla pois sen parista. Niin, ja ehkä se, että, että jos tota niin. Äh, niin kuin se nyt on V-alkuinen sana, mutta korvataan se nyt toisella, että jos aamulla tympäisee, kun lähtee töihin. niin kyllä silloin on joku pielessä. Sitten niin ihan oikeasti kannattaa miettiä sitä, että, niin, tuota, että onko tämä sellaista elämää, mitä haluaa elää. Hmm. Tai sitten se, että niin joitain tuttujakin on ollut, että ne niin 30 aletaan puhua, että sitten kun pääsee eläkkeelle, siihen hmm. joko 35 vuotta aikaa. jos elämä menee siihen, että ottaa sitä, että pääsee eläkkeelle ja töissä tympäisee, niin get a life. <sum> no niin, tähän on hyvä lopettaa. lopettaa. Kiitos, Kiitos Mika. paljon. Kiitokset.